Seuraavana vuorossa ProPilkki ja aloitetaan nyt semmoisella lyhyellä esittelyllä, että edellinen esitys kuvasi tämmöistä enemmänkin peliteollisuutta tai ihan niin kuin firmaa, joka tekee pelejä, kun taas me ollaan tämmöinen harrastelijaporukka. Ja se on ehkä vähän vähättelevä nimi, jos mä kerran tämä kokonainen peligenre onnistuttu luomaan käytännössä harrastuspohjalta. Ja ihan niin kuin tämmöinen esityslaidina, että minä olen tämä Hapon Mikko tuossa museoauton kyydissä ja tosiaan en ole pelialalla ollut päivääkään töissä, että minä olen luonnontieteilijä ja dosentti ja filosofian tohtori ja tämmöinen skeneytysslaidi on tuossa tuo 30 vertaisarviota julkaisua. Janne. Minä olen Olkkosen Janne ja minä olen Pilkkipelin kaikesta tästä koodipuolesta vastannut. Eli minä olen yksin kirjoitellut kaikki mitä tuossa on ja koulutukselta diplomi-insinööri sulatettujen järjestelmien puolelta teknologiateollisuudessa työskentelen, kirjoittelen softaa ja ohjailen muita ja myöskin suunnitellaan laitteistoja siellä. Pointti siinä, että päiväkään ei peliteollisuutta. Ei, yhtään. Kaikki on opiskeltu niin kuin itse. Kokeilu, ja kantapään kautta. Ja siitä tästä seuraavaksi sitten meidän tarina. Ja oletan, että tämä yleisö, minkä mä tässä näen, niin nämä on kyllä ProPilkin tietää kyllä justiin, mutta käydään nyt tämmöinen lyhyt kertaus läpi, mitä kaikkea ProPilkki on. Ja ProPilkin tarina alkoi vuonna 1999 marraskuussa. Ja siinä keskellä yötä Janne on pykännyt tämmöisen sähköpostin mulle, joka seuraavana aamuna sitten luin ja kävin lataamassa yhdelle korpulle tämän tiedoston. ProPilkki oli valmis. Ja siitä kaikki voi sanoa, että alkoi. Ja tästä mentiin muutama kuukausi eteenpäin ja yhtäkkiä puhelin soi aamulla, että nyt tuli mikrobitti, että ootko lukenut, että no en ole kyllä nähnyt. No mitä siellä sitten on? No te olette kuukauden kotimainen. Siinä vaiheessa itsellä vähän niin kuin heti tyhjä, että miten tämä on mahdollista, että emme tätä missään isosti markkinoita, että meidän ainoa yritys saada tämä pelille näkyvyyttä oli, että me tehtiin erälehti spesiaaliversio ja tehtiin erään logot ja laitettiin bottinimeksi Seppo Suurosia ja Arto Kojoja ja Jari Tuiskusia juoksentele sinne jäälle, mutta erälehti ei ikipäivänä ole terannut sitä mitenkään. Kuultiin myöhemmin, että Arto Kojo oli kirjoittanut siitä artikkelin, mutta jostain syystä se ei koskaan päätynyt toimitukseen asti. Siellä katsottiin, että tämä ei ole kiinnostava aihe. Mutta tämä yhtäkkiä tuli puskista, että kuukauden kotimainen statuksella on hyvin tutun näköinen peli. Ja siitä lähti tämä suosio räjähdysmäiseen kasvuun. Ja seuraavana, myöhempänä tämmöisenä tavallaan, mitenkä milestoneiksi tätä nyt voisi kutsua, oli tämä, että Pelit-lehdestä löytyy ProPilkki. Ja siinä vaiheessa puhutaan ihan niin kuin käytännössä lapsuuden haaveiden toteutumisista, koska koko lapsuus oli 6-4 aikaa sitä, että kun tulee Pelit-lehti tai joku tämmöinen, sitä katsotaan peliarvosteluja, niitä luetaan niin juurta jaksaa ja katsotaan, missä on hyvä grafiikka ja musiikki. Ja siinä vaiheessa, kun tässä kyseisessä julkaisussa on oma peli, niin se on semmoinen fiilis, että siinä niin kuin kokeneella konkarillakin alkaa silmäkulma kostumaan. Ja julkaisusta oltiin menty joitain vuosia eteenpäin, niin alkoi SM-kisojen tämmöinen käytäntö, että Joensuussa tämmöinen paikallinen kalastusseura kysyi, että saataisiko ruveta järjestämään virtuaalipilkinnän SM-kisoja. Ja me siihen, että no totta kai, että mikäs estäisi, että ei muuta kuin kisat käyntiä. Näitä käytiin niin kuin Joensuun yliopiston rakennusten tiloissa tämmöisessä, missä oli tietokoneita, niitä pelattiin ihan fyysisesti läsnä käytännössä laneina. Ja sanomattakin on selvää, että paikallinen pilkkiseura oli siellä aika vahvasti edustettuna, jolloin Suomen mestarit valikoitu siitä porukosta tiukasti. Tuosta ehkä semmoinen maininnan arvoinen asia tuosta tapahtumasta vuodelta 2005 oli, että siinä kyseisessä tilaisuudessa oli ensimmäistä kertaa Pilkki 2 näytillä. Siitä oli semmoinen versio, millä pystyi jo pilkkimään ja se laitettiin sinne, kaksi tietokonetta laitettiin luokan reunaan, missä oli mahdollisuus tätä pelata, niin sinne tuli semmoinen varmaan siinä eläkeiän kynnyksellä oleva pariskunta. Ja molemmat tuli sinne ihan selvästi asioikseen, kun ne tiesi tämän ja ne istui molemmat siinä sen varmaan tunnin puolitoista siinä pelasivat tätä, päästäneet koneita kellekään muulle käyttöön. SM-kisojen lisäksi ollaan oltu mukana myös Revontulipilkissä.
Että silloin aikanaan Miljoona pilkki oli se massatapahtuma, joka kaikki tiesi. Ja heti sen jälkeen tuli toinen jättitapahtuma, joka oli Revontulipilkki. Ja eikä täälläkään miljoonista ehkä pilkitty, mutta siellä oli palkintona kaksi mersua. Ja toinen meni arvalla, toinen meni voittajalle ja kakkossijana oli skootteri ja kolmantena tuli perämoottori. Ja Janne voisi kertoa, miten kävi. Siinähän kävi niin, että minä voitin sen skootterin loppujen lopuksi sitä pilkkikilpailusta. Se oli aika mielenkiintoinen kilpailu. Se oli siinä oli alaraja kaloilla oliko 25 senttiä. Eli käytännössä järven kaikki kalat oli alamittaisia, että niitä oli tosi hankala saada kalaa, joka olisi mennyt siitä yli. Mä sain puolen tunnin kohdalla siian, joka meni nippanappa alaraja yli. Sälke ei kuulunut mitään. Ne piti heti vielä punnituspaikalla. Sieltä sanottiin, että nyt on saatu uusi johtaja kala. Sitten kuului siitä 2,5 tuntia. Ei kuulunut kuulutusta. Mä että näinkö tuli mersu helpolla. Sitten puoli tuntia oli jälleen, me istuttiin jo makkaranpaistossa siinä vaiheessa, niin tuli tuota tieto, että nyt on saatu uusi johtaja, ja se tuli kiire jäälle, mutta ei tullut lisää kaloja, mutta sillä irtosi kuitenkin kakkosia ja skootteri. Se voittaja sai muistaakseni reilusti isomman sijaan ja seuraavat oli pari pienempää ahvetta. Joo, ja tässä erikoista oli se, että meillä oli tässä tämä kisatapahtuman virallinen tämmöinen versio, eli esittely. Sitä mainostettiin sitä tapahtumaa pelaamalla käytännössä Pro-pilkin erikoisversiota. Ja näistä mikroluokista ollaan edetty isolle jättiskriineille. Tässä on kuvaa viime vuoden Vektoraamolta, jossa Oulussa Kärppä-areenalla pelaa salillinen väkeä. No ei nyt kaikki pro-pilkkiä, mutta silleen, että meidän kaikki nämä serverit, mitkä avattiin, niin ne pamahti samoin täyteen ja jättiskriinillä pelataan peliä ja tunnelma on katossa. Siellä soi 2 kilon siika taustalla. Ja kisatapahtumista mainitaan myös, että MM-turnauksia on pelattu käytännössä siitä asti, kun peli on nettipeli saatu mukaan. Ja kuten näkyy, siellä on alkuvuosina Ruotsi vetänyt mitaleja kotiin, mutta sen jälkeen on Ukraina ja Latvia suunnilleen käytännössä kaikki nämä palkinnot vetänyt. Tällä hetkellä Ukrainalla on vielä eniten maailmanmestaruuksia ja juuri tällä hetkellä salipuolella siellä on Ukrainan maajoukkue mukana pelaamassa tätä turnausta tai kisoja. Peli sisältää myös runsaasti suuria tunteita. Silloin kun grafiikkademo julkaistiin ja minä olin kalassa netin Irkki-kanavalla ja laitoin sinne otsikoksi, että Pro-pilkki-demo julkaistiin. Laitoin kysymysmerkin perään, jonka jälkeen siellä yksi kanava oppi, ei tykännyt tästä yhtään. Ja alkoi loppuillan kestänyt väittely ja tappelu siitä, että onko tämä Pro-pilkki-kanava ja onko mikä päivitys tämä tämmöinen on. Ja se oli ensimmäinen askel siihen, minkälaisia tämmöisiä internetin paskamyrskyjä saadaan aikaan, kun pelissä on tarpeeksi tunnetta mukana ja pelaajilla kovaa tahtotilaa ja voiton halu. Tämä on kautta historian herättänyt valtavasti tunteita. Täällä on tapeltu, mutta myös avioparit on löytänyt puolisonsa pilkkijältä, että mennään ihan äärilaista äärilaitaan. Ja kuvastaa sitä, miten suurella sydämellä pelaajat on tässä pelissä ollut aina mukana, ihan alusta asti. Mutta sen lisäksi, että se herättää tunteita, siellä tulee myös ystävyyssuhteita, jotka jatkuu pitkään. Tässä on tällainen näkymä Venetjoen Tekojärveltä, jossa Team Procyon sen vuoden mestari on grillailemassa ja täällä yleisössä näkyy muutama tuttu kasvo luonnollisesti. Ja ystävyydet on kansainvälisiä. Tässä on tällainen vierailu, missä käytiin Kiovassa ja Tšernobylissä näiden ukrainalaisten pelaajien kanssa tutustumassa paikallisiin jydemeihin ja käytiin muun muassa katsomassa tämmöisiä vesiä, mitkä on mukana Pro-pilkissäkin. Siellä on 2 kansainvälistä vettä Ukrainasta ja kumpaakin käytiin katsoa paikan päällä. Sitten, että minä puhun yksin, niin Janne voisi kertoa. Joo, eli tämä alkuperäinen pilkki ykkönenhän oli kartvareja, eli siellä luki, että jos pidät pelistä, lähetä postikorttia. Niitähän tuli, niitä tuli kotiosoitteeseen niin aikoinaan, niin aina kun tuli oli kotona käymässä tai oli sinne yhteksi, niin taas on tullut lisää kortteja. Niitä ladottiin seinälle ja tuossa näkyy yksi valokuva siitä, niitä oli yksi seinällinen täynnä. Nyt ne on kaikki tänne pelimuseolle lahjoitettu museon kokoelmiin kaikki nämä kortit. Yksikään ei ole joutunut hukkaan. Ei joo. Mutta PC-ajasta päädyttiin vähän modernisoimaan peliä, silloin päädyttiin tekemään
Androidillekin tämä lopun viimein suuresti toivottu, ja mitä sitten tapahtui? No, pamahettiin listan kärkeä, ja siellä roikuttiin joitain viikkoja, ellei jopa kuukausi, kunnes sitten taas jotkut hittipelit ja kestosuosikit sitten pikkuhiljaa hivuttivat meidät sieltä listalta alemmille sijoituksille. Faneja on ollut kautta aikaan, ja niitä on ihan alusta asti, kortteja tuli jo ympäri maailman, mutta se, että tässä on yksi viimeisimpiä, oli tämmöinen Pro Pilkki Live, jonka siperialaiset kalamiehet päätti lopulta toteuttaa, ja se on aivan uskomaton video, ja jokainen, joka ei ole sitä vielä nähnyt, niin on hyvä käydä katsomassa, löytyy YouTubesta. Mutta koska ollaan luotu genre, meillä on myös jäljittelijöitä, kuten tuo äskeinen esitys näytti, niin paljon tuttua siellä sisällössä oli, että ei sen varmaan kaikki ole kahta kertaa onnistuttu keksimään, että tämmöistä tiettyä pientä kloonailua on ilmoilla. Ja tässä on tämmöinen yksi esimerkkitapaus, mikä itseäni vähän pisti naurattamaan, että tämä mainitun mestaruuspaidan kuosi yhtäkkiä oli Vallilan kangaskuosina. Melkeinpä voisi sanoa, että samaan, että vihreä viskipullo sieltä puuttu. Sitten meillä on ollut toimintaa myös Suomen vapaa-ajan kalastajan keskusjärjestön kanssa, että järjesti virtuaalisia pilkkiviikkoja kouluilla. Koululaiset saivat silloin osallistua pelaamaan koulussa pilkkipeliä. Siellä oli tietty spesiaaliversio, eli tietyt ennätykset kerääntyi tiettyyn paikkaan, ja viikon lopussa voittavilla tuloksilla saatiin palkintoja. Sitten tällaisia muita makeita hetkiä on toki lukea Helsingin Sanomien otsikoista tämmöinen uutinen, että lentopallomiehet ottaa EM-kisojen alkua kännykällä kalasta, että siellä on pro-pilkki-turnoista pitänyt lentopallomiehet, mutta tuota sekin nyt sitten selittää, että se lopulta avausvuoton jälkeen vähän tie rupesi nousee pystyyn, että oliko se meidän ansiota se avausvoitto, vai oliko sitten ansiota se, että meni turnaus sitten siihen. Tässä on spekulaation paikka. Ja tokihan me nyt sanotaan, että me ollaan yksi Suomen merkittävimmistä peleistä, kerran me ollaan tänne pelimuseoon päästy. Ja tämä on siinä määrin hauska tarina, että ihan ensimmäisiä kertoja, kun minä missään näin uutisen, jossain, että Suomea ollaan tekemässä pelimuseoon, heti tuli ajatus, että tuonne olisi siisti saada tämä oma tuotos. Ja siitä ei nyt ihan mahdottoman montaa kuukautta mennyt eteenpäin, niin yhtäkkiä tulee sähköpostia ja siellä lukee sitten, että miten olisi, jos tuota olisi sitten liittymässä tänne pelimuseoon. Minä olin vähän silleen, että no nyt jos joku asia maailmassa kerrankin menee helposti, niin se oli tämä, että nyt kävi mäsis. Ja jatketaan nyt sitten tähän ihan historiaan. Miten tämä genre on syntynyt? Ja lähtökohdathan tällä on aika suppeet, koska tämmöinen takavuosien tunnettu huumorijulkaisu kuin Pahkasika. Tämä on ilmeisesti vuodesta 1997, eli 2 vuotta ennen Pro Pilkin julkaisua, on julkaissut tällaisen hassun hauskan peliarvostelun, jossa on pilkkisimulaattori pidetty tämmöisenä niin kuin oikeastaan esimerkkinä, miten tylsä peli voi olla. Tässä verrataan mahdollisiin peleihin mummo kutoo sukkaa, keitämme perunoita ja rajua kiihdytystä etanan kyydissä. Mutta se, että tavallaan mä ymmärrän kyllä senkin, että tämä Pahkasika lopulta lopetti, koska maailma, jota se kuvaili parodian keinoin, niin muuttui parodiaksi itse. Ja Pro Pilkkikin tavallaan ponnisti tähän samaan aaltoon. Mutta tämä mä sain yhdeltä kaverilta vuosia pelin kehityksen jälkeen. Täytyy sanoa, että mä olin hyvin hämmentynyt tästä kuvakaappauksesta. Pelin syntyhistoria menee aika paljon kauemmas kuin tämä edellisessä esityksessä. Me palataan tässä tänne takaisin kultaiselle 80-luvulle, jolloin Kajaanissa tämmöisessä hiljassa nukkuvassa lähiössä, jossa ei ollut oikeastaan mitään virikkeitä, niin alkoi kummuta ideoita. Itse muutin vuonna 1984 sinne, ja käytännössä aika silloin tarkoitti sitä, että hypitään pihassa kiikussa ja rakennellaan majoja. Mutta kun vuonna 1986 alkoi Meksikon jalkapallo MM-kisat, niin se tarkoitti sitä, että koko porukka kerääntiin pelaamaan pienelle kentälle futista. Ja siellä tavallaan opittiin tuntea toisetkin. Ja vuonna 1986, kuten täällä Janne sanoo, saaneessa 64, tarkoitti myös sitä, että minut oli silloin kutsuttu synttärelle. Ja kerronko minä vai kerrotko sinä? Kerron sinä.
No siis tämähän tarkoitti sitä, että Janne oli saanut lahjaksi Commodore 64 ja oli monta kasetillista jotain kopsattuja pelejä. Ja sitten se oli kaikista surkein tilanne, että televisiotahan ei sinne ollut ja isä lähtee sunnuntaina kiertelemään Kajaanin kauppoja, tai oliko lauantai, en tiedä, mutta mikään kauppa, mikä myös telkkareita, niin ei ollut auki. Ja lopputulos oli se, että hyvin pettynyt synttäri yleisö istuu 64 vieressä ja kukaan ei pelannut yhtään mitään muuta, kun mentiin pelaamaan jalkapalloa pihaan. Ja tästä meni vuosi noin eteenpäin, kun minä olen saanut itse oman 64:n ja mä sain ensimmäisen levyaseman koko asuinalueella, tai ainakin tiedetyn levyaseman. Ja sitten kun rupesi tulemaan näitä monipuolisia pelejä, niin yhtäkkiä levyasemien määrä rupesi yleistymään, kun kaverit tulee, että lainaappa sitä vähän peliä, että saadaan tälleen niin kuin testiin. Se oli vielä sitä aikaa, kun pelejen kopiointia ei niin pahasti katsottu kieroon. Ja tämä 64-aikakausi oli semmoinen hyvin yhdistävä, että kaveripiirit alkoi muodostua sen mukaan, että kella oli uusia pelejä, niin siellä oli aina kavereita. Mutta toisaalta ihan ennen kuin mulla oli mitään tietokoneita, mun ensimmäinen kokemus käytännössä tietokoneessa oli se, kun tämä kaveri, joka mainitaan tuo Heikki tuolla, niin se oli tehnyt semmoisia omia ohjelmia. Mä olin niin myyty samoin, mutta mä halusin tietää just miten nämä on tehty, näytä mulle. Ja sen jälkeen mä haluan sitä itse samanlaisen. Ja Heikillä on nykyään tämmöinen, onko se Pastili Labs tai joku tämmöinen, jolla on ainakin jo yksi Android-sovellus löytyy. Tämä tuo Mikko Karsisto, mikä on tässä mainittu, oli myös täällä pelimuseon avaajaisissa, liittyy tänne peligenereen hyvinkin laajasti. Tunnetaan Apex Gamesista ja Demon Corein kehittäjänä. Mä silloin Mikon kanssa ehkä enemmän oltiin demoista kiinnostuneita siihen aikaan. Mutta kuitenkin, että siinä oli semmoinen pieni tämmöinen tiivis, joka oli kiinnostunut tekemään muutakin kuin pelkästään pelaamaan tietokoneella. Ja Jannen kanssa ensimmäinen meidän projekti ei niinkään ollut mikään koodaus, vaan just kun se olisi valtava kasa niitä kasettipelejä, niin mitä nämä on nämä pelit, ei tiedetä. Ei muuta kuin pistetään peli sisään ja kirjoitetaan arvostelu. Annetaan grafiikan arvosanat ja ääniarvosanat, tehtiin semmoista niin kuin tavallaan omaan tarkoitukseen julkaisua, mutta se sitten unohtui jossain väliin. Ehkä keksittiin jos jotain fiksumpaakin tekemistä kuin kirjoittaa valmista peleistä valmiita arvioita. Ja niitä 64 lisäksi tähän niin kuin suunnilleen samaan aikakauteen liittyy tämä, että tämmöinen videokamerahankinta. Eli mä nyt olin sen verran luova hullu, että en uhrannut kaikkea rahaa siihen niin kuin rullalautoihin sun muihin, mutta mä jemmasin sen verran, että mä sain ostettua videokameraa. Sitten tuli taas tämmönen oma kaveriporukka sen ympärillä. Me oltiin niin Jannen kanssa sinne mukana, ja tuossa niin on Jantsi ja Jake, mitkä kanssa tehtiin tämmöistä usvaputkeksi kutsuttua sarjaa, mikä oli hyvinkin anarkistista huumoria sisällä pitävä homma. Mutta se, että miten tämä käytännössä yhdistyi lopulta tämä pilkki, peliteko ja ylipäänsä kalastuspeli-ideologia ja tämmöinen niin kuin interest oli se, että tämä kalastusharrastus sai kipinän 90-luvun ihan siihen 80-luvun loppu, 90-luvun alkuun, jonka minun silloinen luokanvalvoja, Propilki 1, tunnistaa sieltä sen botin R. Nieminen. Tämä Raimo Nieminen, joka ainakin huhujen mukaan olisi munamiehen ukki, mutta se on vahvistamaton huhu, mutta elää hyvin sitkaana ainakin Facebookin Vintage Kajaani-sivustolla, mutta se oli minun opettaja, se päätti yhtenä päivänä, että koska hän oli erittäin kova kalaamista, nyt koko luokka lähetään Pilkille Ruuhijärvelle. Ja sinne hän lähetti. Ja se oli minun elämäni ensimmäinen kerta kalassa. Ja tämä kuva tosiaan, mikä tässä näkyy, niin se on sieltä. Ja siellä on se syy, minkä takia tämä kipinä syttyi. Mä onnistun saamaan elämäni ensimmäisellä kalareissulla kirjolohen. Ja ne lähtökohdat, mitä mulla siinä oli, niin mulla oli niin kuin ukin vanha pilkkivapaa, jossa oli kämmyisen tylsät koukut ja toisen ukin tuommoinen pilkkijakkara, siinäpä ne suunnilleen kaikki varusteet oli, mutta näiltä, ja lainakaira totta kai. Mutta kuitenkin, silloin kävi tuuri, tuli lohi. Ja sen jälkeen minut oli myyty tähän harrastukseen. Janne lähti mukaan kalastustouhuihin vuosi pari sen jälkeen. Mä hinaasin sen mukaan pilkille luonnollisesti. Jannen mielipide oli se, että ei kahtena päivänä viikonloppuna voi lähteä pilkille, siellä menee aika liian nopeasti. Toinen päivä piti pyhittää tietokoneelle. Siellä istuttiin 64 koodaamassa silloin. Ja koska virikkeitä Palokankalla oli siihen aikaan vähän, kuten Kajaanissa oikeastaan muutenkin, on pieni kaupunki kyseessä, silloin piti keksiä tekeminen käytännössä tyhjästä. Mä rupesin tekemään perhoja, muut kävi diskossa, mä sidoin yöt, illat perhoja.
Toinen oli vaappuja yläasteella, puukäsityöluokan sitä jämää kapulla laatikosta äkkiä reppuun vaan kalikoita mukaan ja kotona vuollaan vaappuja ja opetellaan tekemään. Ja samalla tavalla kun nämä kaikki kalastushommat, että kukaan ei opettanut, käytännössä kaikki piti oppia itse, niin ihan sama päti tähän ohjelmointiin. Joo, kirjastosta, mitä kirjoja sai. Jukka Tapanimäen pelintekijä opasta ynnä muuta piti yrittää lainata, yrittää ymmärtää, mitä siellä kirjoitetaan. Sen, siitä pikkuhiljaa sitten onnistumisen ja epäonnistumisen kautta. Kyllä. Ja tuossa kuvassa niin näkyy tämmöinen, siinä on Jannen silloinen nelikäsikutoskone, jossa niin ruudulla on semmoinen vaappuun värisuunnittelu, tämmöinen leijeripohja. Ja siinä on erikoisena tuo 64 joystick, joka oli modattu siten, että sen pystyi kytkemään PC:hen. Ja. Sitten aina pitäisi sanoa tälle, mikä on esikuva peleille, koska käytännössähän Pro-pilkillä ei ollut esikuva, koska me lähtiin luomaan genereet tyhjässä, mutta siis joku on pakko nimetä, niin se on tämä. Tämä on elämäni ensimmäinen kalastuspeli, minkä mä tietokoneella näin. Ja mä en edes tiennyt jälkikäteen, mikä se nimi, mä etsin sitä ihan niin kuin asian kanssa netistä. Ja lopulta kävi ilmi, se on Jack Charlton's Match Fishing. Ja tämä oli yhdellä kaverilla lainassa, toiselta kaverilta se sitten siellä pelaalista, ja mä ajattelin, no mikä tämä on. Ja tämä oli siitä poikkeava kalapeli, että siinä niin tämmöinen jännitys perustuu käytännössä tuohon ruutuun, missä nuo näkyy nuo numeroboksit. Ja siinä niin istuttiin pitkiä aikoja eikä tehdä yhtään mitään. Siinä vaan katsotaan, että lopulta kun syttyy valo, niin silloin jollakin pisteellä rupesi tapahtua jotain. Ja sen jälkeen tuli tämmöinen vähän muumipakkalassa tyylinen kalastusruutu tähän, jossa kala on niitä sitä ylös. Mutta se mikä siinä ehdottomasti oli jännittää oli tämä, että odotetaan sitä, että kelle tapahtuu mitä. Ja tämä idea kantoi hyvin vahvasti siihen, mihin suuntaan nämä tulevatkin kalastuspelit lähti kehittymään. Ja koska siihen aikaan ohjelmointitaidot ainakin itselläni oli sen verran alkeelliset, että mä päädyin tekemään tuolta pöytä lautapelin. Ja tämä ensimmäinen ikinä tehty, tai siis omatekoinen kalastuspeli oli tämmöinen, mä löysin tämän ihan vasta laatikosta, se oli onneksi tallessa. Tämä on lautapeli, jossa käytännössä startissa pelaaja saa 3 viehettä, jotka on niin eri paikoissa järveen eri hyvyisiä. Ja niiden perusteella sun pitää päästä sinne kohteeseen ennen kuin toinen menee sinne, ja sen jälkeen sä niin nopealla sen viehen hyvyyden mukaan, kun saat sen aktiivikortin, mikä tarkoittaa, saatko kalan vai tapahtuuko jotain muuta. Ja sen jälkeen sä sitten käännät sen kortin, jossa sitten voit olla toki kalan sijasta vaikkapa muovikassikin, jos käy huono tuuri. Mutta tämä idea ei ole kovin kaukana sitä, mitä ProPilkin periaatteessa ensimmäiset ideat tuli olemaan. Ja tältä pohjalta mä myös silloin 64 tein ensimmäisen pilkkipelin. Ja viimeisen pilkkipelin, koska siitä eteenpäin Janne on vastannut kaikista koodinteosta. Ja se varmaan kuvastaa se, että minun taidot loppu siihen, että se ensimmäinen pilkkipeli oli oikeasti tekstipeli. Ja se perustui käytännössä siihen samaan siihen odottamiseen, että sä odotat vaan, että joku lamppu syttyy, että nyt tulee, että nyt nykäys, mitä teet? No, sitten ruvettiin antaa käskyjä ja siellä tulee semmoinen legendaarinen ilmaisu, että pöliä, tavi, kalaa pääsi karkuun, niin sä kelasit vaan viehen sieltä ylös. Ja siellä ravintola kuuluttaa. Ja nyt ihan vasta, siis todellakin joulukuussa sain kuulla, että on ollut olemassa lautapeli nimeltä pilkkipeli. Ja mä en ole koskaan tämän nähnyt, mutta tämä tuli tänne meidän Facebookin kanavalle kuvaa, että tämmöinen ihan oikeasti on ollut olemassa. Ja mä sanoin, että ostakaa se, mä haluun ton. Mutta se oli jo hävinnyt sieltä, joku oli sen joko vienyt tai sitten tämä myyjä oli sen jemmannut jonnekin, mutta jos joku tuon jostain löytää, niin ilmoittakaa mulle, mä haluan saada tuon. Mä haluan tietää, mitä tuon boksin sisältä löytyy. Sitten mennään tähän pelin kehitykseen, ja kun mä katson kelloa, mä skippaan tämän Operation Footballin, mikä on tämmöinen minun yksi hieno idea, mikä mä halusin vieläkin toteuttaa, mutta Janne voi kertoa ohjelmointikieliä. Joo, eli ohjelmointipuolella 64 tietenkin alkoi basic-kielellä ohjelmointihommat, ja mulla oli sen verran pohjaa, mulla oli, isä oli Otaniemessä opiskella ja siltä oli joku tämmönen ohjelmoinnin opetuskirja, mikä minua silloin aikoinaan nauratti, kun siinä oli ohjelman pätkä, mikä mä sitä kirjoitin, missä annettiin eläinten jalkojen lukumäärä ja se ohjelma ilmoitti, kuinka monta sikaa ja kuinka monta kanaa niistä muodostui. Ja jos jalkojen määrä oli pariton, niin se ohjelma vastasi, että ei onnistu, kyseessä on invalidi kana tai siivellinen sika. Mä nauroin tälle ohjelmalle silloin aikoinaan. Sen perusteella sitten rupesin kirjoittelemaan 64 ohjelmia. Sitten pikkuhiljaa, kun siirryttiin PC-kaudelle, niin jonkun verran sielläkin Basicia, sitten siirryttiin Turbo Pascaliin ja loppujen lopuksi sitten C ja C++ plussaan myöhemmin. Eli
aika normaali kuvio, varmaan aika moni ohjelmoja tämä kieli armaadan käy tuossa järjestyksessä läpi. 6-4-aikana ei ymmärrys riittänyt assembliin. Yritin lueskella näitä Jukka Tapanimäen kirjoja, mutta ei auennut siihen aikaan vielä. Siis grafiikkapuolellahan 6-4 oli kovat sanat Koala Pointer ja Art Studio. Ja Koala Pointerissa mä ihan niin kuin nyt vasta näin, että taas YouTubea katselle, että sillä on ollut 6-4 piirtopöytä. Sitähän piirrettiin joistikilla pikseli kerralla, se oli aika tuskasta työtä. Mutta se, että niin kuin alusta asti meillä on Jannekas ollut vastuu kuitenkin, kun on tehty pelejä niin kuin virallisesti, niin Janne tekee aina sen koodin ja mä teen sitten grafiikka. Tietenkin poikkeuksia siellä on, että Jannekin on tehnyt grafiikkoja välillä. Ja työkalun alkuun oli Deluxe Paint, joka on varmaan Amiga käyttäjille enemmän tuttu. Ja sitten siitä se animaattor-versio, ja sitten Photostyleria, Paint Prota ja Photaria. Kun mä tämän museoluovitetun koneen käynnistin viimeisen kerran ja katsoin, niin siellä oli tosiaan Paint Prota. Mitä se sanoo? Siellä on 6809 päivän menossa 30 päivän tämmöistä evaluation periodista. Semmoinen reliikki siellä kummitteli. Mutta meidän nämä ensimmäiset vaiheet kooditteossa oli silleen, että Janne teki omia projekteja nimellä Jamu-tiimme. Mä oon käyttänyt jotain mystistä happo-PR. Mä en vieläkään tiedä, mikä se PR siinä tarkoittaa. Kai se on niin kuin Production, tämmöinen kuin Produks-alku siellä ollut. En mä tiedä, mitä se tarkoittaa. Saat olla Presenski. Mutta se oli sitä lyhennetty PR. Mutta meidän ensimmäinen yhteiset tällaiset projektit kulki nimellä Track Team. Ja sitten videoprojekteissa kulki näitä ihmeellisiä Kalifornia-kompanioita. Se aina riippui, ketkä jantterit oli sinä päivänä sattu ole paikalla. Jonain päivänä me oltiin software, siis huomioon software, Pixel Productions, sitten on TV nyt sano 18. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun tosiaan vaappuja ruvettiin myymään ja tämä Propilkissa tuntuu Sintti Ukon kaupassa on ollut myynnissä Procyon vaappuja, niin silloin me laitettiin ensimmäisen kerran näkyviin nimi Procyon Lures. Ja kun me tehtiin sitä videoprojektia, niin me käytettiin siellä sen nimeä Procyon Products. Ja tämä on niinku säilynyt tähän päivään asti. Mutta takaisin siihen 6-4-aikaan, ja silloin miten tämmöistä pelintekoa hahmoteltiin oli sitä, että oli näitä tämmöisiä peliemulaattoreita, millä pystyttiin tekemään helposti pelejä, että tarvinnut itse osata koodata. Ja Janne ensimmäinen testi oli tämmöinen Country Mouse, joka oli käynnissä yksi kenttä, missä mennään tuommoisella hiirellä eteenpäin ja väistellään hiirenloukkuja, jotka ampuu porkkanoita. Ja se on aika hirveän näköinen mun mielestä tuo tausta tuossa, että se tulee migreeni välittömästi. Mutta se, että kun siitä huolimatta kun tuon näki, niin se oli heti, että mä haluan tehdä kans. Ja mä tein pelin nimeltä Fatman. Ja tää oli niinku tarina vie sinne paikalliselle grillikioskille, jossa se ei vaan jostain syystä sattui sillä hetkellä, että mistä hän tekisi idea. No se nyt on tuo. Se myyjä oli semmoinen vähän pulska ukko, mutta se nyt on siinä lihapullat käsissä puolustamassa omaa grilliä, joka oli pikkukerrassa tulossa ostaa irtokarkkeja, se lähti niitä vastaan nakkeleen lihapullia. Mutta se täysin anarkistinen ja omituinen peli-idea. Ihan samanlainen oli tämä seuraava, joka on niin kuin kadun varressa, oli semmoinen yksi jenkkirauta aina parkissa, ja aina näkyy jalat alta, siinä yksi rassaa sitä. Ja minä naurattiin, että mitähän sekin päivä tapahtuisi, kun nyt tuo työkalu rupesi kapinaan. No sitten siitä tuli peli, jossa mennään sillä kyseisellä Chevy 2 eteenpäin, sillä Hitlerin päätä ja meisseleitä hyökkäilee vastaan. Mutta vuonna 2011 mä vielä palasin aiheeseen, mä mallinsin ihan tuommoisen auton, joka on tavallaan replikaa siitä esikuvasta. Edellinen esittäjä puhuu myös modeista. Meidän historiassa on yksi modi, se palaa takaisin 6-4-aikaan, ja jos joku on jousiammuntaa pelannut, niin tämä tulee sieltä. Ja me oltiin yläasteella ihan oikeasti, kun tänne katsoo, mitä tuolla valikossa lukee, niin se kuvastaa sitä Jonne-huumoria, mitä meillä silloin oli. Se F3, kun painoin oikeasti, tuli ohjeita, mutta se nyt oli jostain syystä, piti saada tuommoinen, oltiin kovia, sanotaan nyt näin. Nördit on kovia se hetken aikaa ja pistetään tuommoinen sinne. Mutta tosiaan tämä jousiammunta oli simppeli, tuli taulu ylhäältä alas ja painettiin välilyöntiä tuulen mukaan ja se osui siihen nuoli. Mutta se oli servansa simppeli, me tehtiin siihen kaksinpeli ja sitten yksinpeli tietokonetta vasta, jossa sillä on erilaisia vaikeustasoja. Parannettiin vähän grafiikkaa, tehtiin fontteja, sitten tosiaan pelin idea, miksi oli Eerolas Arkeri, oli se, että kun siellä oli aika niin kuin tämmöinen niin kuin hyvä historian opettaja, mikä oli tämmöinen parta, joka muistutti samaan kuin Summer Edition 88 jousiammunnassa, se ukko, se aina nauretti, että Eerola ampuu nuolia siinä, no se tuli tännekin sitten. Se oli sitä sen ajan huumoria. Koulu merkkasi aika paljon. Mutta tässä pelissä on nyt huomattavaa on se, että meillä on omat tekemät fontit. Ja ne ei olisi onnistunut, ellei Janne olisi sitä ennen tehnyt fonttieditoria. Niin, tein fonttieditoria. Mikko olisi, minä olin kirjoittanut hienon käyttöohjeenkin oikein sitä varten. Ruutupaperille näkyy tuossa.
6 vai 7 sivua käyttöohjeita. Jaksasko nykyään kirjoittaa, mutta ei varmasti jaksa käsittämätöntä. Mutta tosiaan sillä pystyy tekemään fontit ja kaappaamaan fontteja myös muista peleistä. Perus on siihen, että 64 muisti nollautui niin hitaasti. Niin, vaikka ei ollut resettinappia, niin kun latasit jonkun pelin ja käytit virrat nopeasti kiinni, niin sieltä ei ihan kaikki häviä. Että kun nappasin muistin sisällön talteen, niin se oli muutama pikseli korjattava yleensä siellä täällä, mutta niin pystyi nappaamaan talteen. Sitten tämmöinen ihan niin kuin voisi sanoa ensimmäinen oikea peli. Niin, ensimmäinen peli, Basicillä kirjoitettu noppa, eli periaatteessa vastasi sitä tämä RAU-noppa-automaattia, mikä siihen aikaan oli ASCII-grafiikalla tehtynä. Se mikä tuossa oli merkittävä, niin oli listat, ennätyslistat, joka oli periaatteessa harvinaisuus siihen aikaan ylipäätään peleissä, että oli ennätyslistat. Ja tämä oli vielä hauskana yksityiskohtana. Tallentuvat ennätyslistat. Hauskalla yksityiskohtana oli nämä listojen nimet, eli että oli tämä eniten tuplanneet pelaajat, parhaimmat nopan pelaajat ja eniten tuplauksessa hävinneet, joka oli kohtuullisen hyvä anarkistinen listo, josta näkyy montako markkaa pahin kaveri hävin. Ja tosiaan mä olin niin kuin siihen aikaan tämmöinen ennätyslistafriikki, ja se niin varmaan näkyy, että se pro-pilkissäkin on ennätyslistoja ihan niin kuin mielin määrin, ja nettiennätykset kaikista, ja se, siihen aikaan Akkolaiden Grand Prix-sirkuitissa oli lähinnä niin kuin näin hyvät ennätykset. Kaikissa muussa oli korkeintaan yksi tallentuva tulos, jos sitäkään. Sitten tämä oli toinen tämmöinen jännä projekti siltä, että me pelattiin pöytälätkää valtavasti. Ja siinä vaiheessa huomattiin, että aina kun kiekko hävisi jonnekin sängyn alle, sä etittiin. Ja jos oli joku muu ajastin käytössä, niin aika juoksi hukkaan. Tai sitten jos pelattiin jonkin 9-maalinen, pelit saattoi venyä 2 tuntiin. Niin päädyttiin, että laitetaan ajastin, mutta silleen, että se on joystickin lattialle ja sitten se, joka ottaa aikaa, niin lyö se aina kiinni, kun se kiekko lentää pois kentältä. Ja siinä vaiheessa, kun jos laitetaan tämä aikakulma uudestaan, niin sehän toinen aina myöhästyi aloituksesta, niin siinä oli semmoisia toimintoja, jotka niin arpoi sen aloitusnaksutuksen pituuden, eli käytännössä se ehtii mukaan peliä ja toinen voi ennakoida sitä. Ja voi sanoa, että pöytälätkä ja pöytäfutis muuttui helkkarin hauskoiksi lajeiksi tämän ohjelman myötä. Me pelattiin todella paljon niitä. Ja tässä oli kans kaikkea, nämä on niitä sen ajan minun tekemää 64-grafiikkaa, just koalla painterilla piirrettyjä kuvia. Varmaan samoja aikoja alkaa sitten niin omat elektroniikkaharrastukset tuli siitä, että kun se 64 joystick piti saada lattialle, että ylsi painamaan siihen nappiin, niin se piuhaa piti jatkaa. Mikko aina nauraa sille, kun minä vaatin yhtäkkiä sakset ja leikkasin sen piuhan poikki siitä. Nyt ei muuta kuin vaan siihen vaan jatkopiuhaa paikalla. Ja tosiaan meillä oli näitä projekteja 64-aikaa vaikka kuinka, mutta niistä jos me puhutaan vielä huomenakin täällä esityksiä, mutta siis muutamia mainittuna, että tämmöinen taas kerran ei ole kirjoitusvirhettä Champion Shit Racing, se todellakin oli sen niminen peli, koska se oli oikeasti niin paska. Eli siinä tarkoitus oli Commodoressa, kun ei ollut kursori niin kuin nuolia joka suuntaan, vaan siinä piti painaa se shifti-pohja. Ja siinä kaksi pelaajaa menee kahdella kursorilla rataa ja ei saa osua seiniä eikä toista, se pitää päästä ohi. Se oli niin kuin äärimmäisen haastava, mutta tämä jäi kesken sen takia, että siihen palataan kohta. Miksi se jäi kesken? No itse asiassa lukeekin, että PC-kausi alkoi. Mutta siis oli, Janne teki Heikin kanssa tämmöiset pokeripeliä, mutta se jäi kesken siitä, että käytössä tuli alkuanimaatio, siihen se loppui. Sitten oli tämä pilkkipeli, mikä on mainittu. Sitten on hedelmäpeli, jota mä olin tekemässä, mutta mulla loppui osaaminen. Ihan voin sanoa suoraan, en osannut tehdä sitä käskytystä, että milloin voitto tulee. Eikä oikein sen ajan looginen ajattelu pysynyt sillä tasolla, että olisin pystynyt tekemään sen. Sitten meillä oli erilaisia tekstiseikkailuja, sitten oli tämmöistä sarjakuvaa tyyppistä hamsteriksi ja hamuteksi, ja Janne teki sitä tuossa Heikin kanssa, koodinratkomispelejä, tekstiseikkailuja Kajaanissa, erilaisia demoja, kertotaulun nopeuslaskuja, ja se tämmöinen hauska tämä Timbabnb the Sailor, joka on ihan puhutaan kirjoitusvirhe, että mikä tälle pelille annetaan nimeksi. Mä kirjoitin sen väärin, mutta Janne kanssa jostain lähdössä jonnekin, mä ajattelin, ihan sama, sinne meni, ja sen pelin nimeksi jäi Timbabnb the Sailor. Jossa käydään kauppaa Tyynemeren saarilla, mentäisiin veneellä paikasta toiseen, mutta sekin jäi kesken. Ja tosiaan näitä muitakin projekteja meillä ja edekin Jannella oli muutama. Tässä oli jotakin näitä, esimerkiksi juuri tällainen tämmöinen rämpytyskone, eli siihen aikaan oli näitä urheilupelejä, missä piti heiluttaa mahdollisimman nopeasti joystickia, että saa hyvään tulokseen. Yritit sen rakennella kaiomaan pyörivistä leikoista semmoisia vehkeitä, mitkä rämpyttää joystickia nopeasti. No, Success Story tuli sitten myöhemmin elektroniikka-osaamisen myötä, niin semmoinen joystickin sisälle piilotettu nappi, mistä piti pohjassa sitä nappia, niin se siellä sisällä rämpytti nopeasti, ja sillä sai Decathlonissakin 120 metriä keihään lentämään. Sillä pystyi huijaamaan kavereita, kun mukaan rämpytti, mutta pitikin toista nappia pohjassa.
Ja tämä oli tämä kaikista paras tämä leikohomma, kun tosiaan kuparilanka pyörii ja osuu siellä niin kuin kahteen toiseen tämmöiseen. Ja sitten mä katsoin sen vähän aikaa, kun pyöritään, niin ainahan mulle joisikin, mä voitan tuolla sun laitteen. Ja se, oli, se varmaan herätti sen revanssin rakentaa tämä virallinen laite. Ja sitten voin kyllä kuvitella sen tyytyväisen olo, että pelata sen Decathlonia. Kyllä. Joo, tosiaan Jannehan rakensi myös tämmöisen Nikon radio-ohjattavaa ohjaamista joystickin, joka siis, kun siinä ei nappia ollut, niin silloin pikkusiskolta lähti ompelukoneesta. Jalkapoli. Ja siitä tuli se nappi sitten, että siellä oli jossain autopeleissä oli kaasu, oli käytössä nappi, niin se oli semmoinen hassu viritelmä siihen aikaan. PC:n ylikellotuksestakin olisi tarina kerrottavana toki, että siellä oli koneen sisällä tämmöinen föönin rupeili, joka puhalsi ilmaa ja turbonapista meni tuuletukset kovemmalle. Ja ja tässä on tämä hieno radio-ohjattava laiva, mikä minun on yksi henkilökohtaisia suosikkeja, koska siinä on kuin rasvapurkkeja ja leikoja ja sun muuta tuota. Liimattuna epoksilla tuonne. Ja ja ajatus oli se vaan, että kun me päästään kalalle jonnekin, me voidaan hinata jotain viehettä tuossa tuon veneen perässä. Sitten joudutin miettimään, että kalaa iskee, niin mitä hittoa sille tapahtuu. Menee pohjaan naurattuna, no se on sitten jo ansainnut sen. Niin koskaan niin ei käy. Ei se päässyt niin pitkään. Joo. Mutta tosiaan siirryttiin PC-aikakauteen. Kuusnelosista, ja siinä oli semmoinen tavallaan hyvin haikea hetki, koska käytännössä koko lapsuus rakentui sen kuusnelosiin. Kaikilla oli kuusnelonen, ja kaikki pelasi aina, kaikki ohjelmoi, ja kaikilla oli aina omaa esitettävää. Mutta siinä vaiheessa, kun Janne tosiaan PC:n sitten sai, siihen aikaan saatiin ne itse ostettuva, niitä saatiin, ja se julisti silleen, että en jätä kuusnelosta, mutta se nyt oli palturia pahimmasta päästä, ja kaikista parasta Jannekin tosiaan sitten on perho, ja mä oon aina naurannut sille tietylle perholle, joka oli just, että mä sanoin, että PC tuli perhos, koska istuu tälleen sitomassa perhoon, näkee, että jaha, nyt tulee isä koneen kanssa, niin se on snap, lanka, poikki ja laatikko, ja se on niin semmoinen aivan järkyttävä näköinen perho, se on niin aina kannattu esille. Mä etsittiin, että löytyisikö se kuvaa tänne, mutta ei, se on jossain. Kyllä se on jossakin jemmassa. Mutta se on legenda, se kuvastaa sitä. Siihen perhon kulminoituu se, että kuusnelos aikakausi päätti. Joo. Sitten. Kerros muutama sana noista sun ääni testeistä. PC-puoli sitten kun alko ja sai vihdoin viime äänikortin PC-puolelle, niin sittenhän pystyi ruveta ihmettelemään, että mitä sillä tehdään. Ja ensimmäiset PC-puolen jutut oli sitten muun muassa tämä Timeri, mikä oli tehty 64:lle, niin vastaavanlainen, mutta PC:lle, ja siinä oli se ero, että se pyöräytti CD-soittimesta sitten taukomusiikin aina soimaan, että tuli tauko, jäähallitaukomusiikkia jääkiekkopelissä. Siellä se olisi Lady ja Status Quo vuoron perään, niin kuin olisi ollut ihan lätkämatsia katsomassa, fiilis oli katossa, kun rokki soi. Ja tämän jälkeen oli tämmöinen ensimmäinen meidän kaupalliseen levitykseen päätynyt ohjelma, oli Kalapäiväkirja. Ja tämän lähtökohta oli se, että kun kalasaaliita alkoi kertoa, ei tämä oikeastaan kirjoittu mihinkään, että minäkin niin käytännössä mökkikirjaa aina kävin kirjoittaa, että tuli hauki sieltä ja paljonko painoista. Ja loppupeleissä rupesi miettiä, että kuka haluaa lukea mökkikirjaa, mikä on käytössä minun semmoinen kalatilasto. Ja mä sitten Jannelle haluan ehdottaa, että kannattaisiko tämmöinen tehdä, ja no tehdään. Ja semmoiset niin yläaste, tämä vuosi 96, niin tässä näkyy, niin se on se viimeinen päivitysversio, mutta 94 tämä on ollut täydessä käytössä niin ensimmäinen täysi vuosi. Käytännössä yksi yläasteen loppuikäiset jantterit rakensi tietokoneohjelman, joka on tietokantaohjelma. Ja sattumalta erälehdestä silloin pongattu oli se, että siellä oli tämmöinen kalakirjanpitojen testi. Ja mä ajattelin, että no pistetään tuo sinne samaan. Ja me saatiin 3 tähteä siitä. Ja se toimittaja sanoi, että tuo 20 markkaa on ihan liian vähän, että pyytäkää enemmän siitä. No ei meillä ollut taloudellista intressiä siitä, että se oli vain silleen, että heitetään joku hinta sinne. Nyt se oli 40 markkaa sen jälkeen. Se oli sitä aikaa, että ihmiset lähetti kirjekuoressa 40 markkaa ja minä pistin paluupostossa disketin menemään sitten siihen semmoisella mekanismiin. Ja tämä kalapäiväkirja, vaikka se niinku tuntuu silleen, että mitä tämä liittyy tähän pilkinkeittämiseen, se liittyy todellakin siihen sen takia, että mä oon tämän, siis siitä asti, mä oon vuosi 94, joka ikisen kiiskeen myöten kalan kirjan, niin kuin Jannekin, joka ikinen kala on tilastossa mukana. Niistä tilastoista näkee tiettyjä trendejä, miten, milloin tulee kalaa ja paljonko ja minkälaisilla vieheillä. Se on ollut hyvin paljon pohjana myös tässä ProPilkin maailmassa, että kun keksitään tiettyjä arvoja, miten kalat käyttäytyy tietyissä tilanteissa. Siihen palataan sitä, kun puhutaan ProPilkistä. Se on muutama näkymä. Siinä oli muutamia siitä kalapäiväkirjasta. Sielläkin oli top-tulokset ja jonkinlaisia tilastoja sai sieltä näkyviin myöskin. Joo. Ja olihan meillä silloin peli-ideakin täällä. Siihen aikaan nämä point and click -tyyppiset pelit ja tämmöinen Monkey Island -henkinen anarkia peleissä oli
tosi suosittu ja meillä oli ajatuksena tehdä tämmöinen Kalasta Kajaanissa peli. Koska mullahan tekstipeleissä oli jo se Kajaaniseikkailu, niin miksi ei tehdä sitä graafista ja tehdä siihen ympäristöön, missä itsekin ollaan paljon, eli Kalassa siellä joella. Ja peli-idea oli niin kuin saada kala silleen, että sulla ei ole alussa käynnissä mitään. Se alkaa siitä, että sun pitää haalia rahaa varastamalla tippaukoita, kolikot ja sen jälkeen hyvin anarkististen käänteiden jälkeen sulla on kalastusvehket, joilla tietyllä tapaa mäskittämällä sä sen kalan sitten sieltä saat. Ja tässä on toinen näkymä siitä pelistä, just kun käytännössä nämä paikallispulsut siellä on pelaamassa tätä kolikkopeliä, niin sitä pitää niille mennä vähän niin kuin soittamaan suuta ja lopulta kun ne ärsyntyy, niin napata ne kolikot siitä matkaan ja lähtee. Joo, tässä oli oikeastaan ehkä niin kuin erona näihin normaaleihin point and clickkeihin oli tuo, että niillä oli kaikilla oli tämmöinen tietyllä tavalla minkälaisessa mielentilassa ne on, että puhumalla pystyy ärsyttämään niitä ja pyyttämään ja se vaikuttaa sitten taas siihen, miten ne vastailee. Eipä ole tuommoistakaan näkynyt muissa. Ja pelaajilla oli erilaisia persoonia, toiset tykkäsivät, että niitä käytiin, että jos sä niin kuin menit ja soitit suuta vaikka kuinka pitkään, niin lopulta niiden mieliala koheeni. Et siinä oli, se pelaajan piti, ja sitten ja se toinen sen ajan niin semmoinen ärsyttävä piirre, mikä peleissä, niin tässä oli myös se, että jos sä teet yhden virheen, niin se käytännössä tarkoittaa, että pääsee peliä välttämättä koskaan läpi. Eli joudut aloittaa alusta. Eli yksi mokaa yhdessä väärässä paikkaa, ja se oli sillä taputeltu. Sä välttämättä edes huomaa, että sä teet virheen, mutta sitä vartenhan peleissä oli ratkaisuohjeita, että se kertoo, mitä ei saa tehdä, mitä tehdä. Ja se toi niille pitempää käyttöikää. Mutta sitten, silloin alkoi vuosi taittua siihen, että alkoi ylioppilaskirjoituksia tulla ja armeijat alkaa ja meillä tuotti pelikehitys jäi vähän niin kuin taka-alalle ja kaivettiin kitarat kaapista ja tehtiin musiikkia siinä välissä parin levy eestä ja koska rahaa ei edelleenkään hirveästi ollut, niin Janne koodasi tämmöisen kasiraiturin sijasta ääretön raituri. Joo, tietokoneohjelma, jolla pystyi miksaamaan yhteen raitoon ja se oli siihen aikaan tosiaan, olisi maksanut paljon semmoinen moniraiturin. Semmoinen tuli tehtyä silloin. Siitä ei valitettavasti ollut kuvaa. En löytänyt enää mistään, missä jemmassa olisi. Ja tosiaan levyjä tehtiin ja meille kannustetta tuli, että lähettäkää nämä jollekin levyyhtiölle, mutta eihän me haluttu rokkareiksi oikeasti, että se oli vähän semmoinen oma harrastus. Mutta se, että niin kuin valokuvat ja kaikkea muuta tehtiin ja me tehtiin videodokkarikin kuvitteellisesta rockibändistä, mutta eniten mä tykkäsin siitä, että mulla on Sladen kitarsi Dave Hillin nimmari tuossa omassa valokuvassa. Se on sama kuin se Keep on Rockin levy sisäkannassa on just samanlainen kuva. Kuvannut Janne ja minä sillä hyvin vähäisillä kitarataidolla niin olen poseeraamassa kuvassa, mutta se, että siinä on Hillin nimmari, niin on aika hieno. Mutta näiden monien vuosien ja 45 minuutin jorinnan jälkeen me vihdoinkin päästään ProPilkin kehityksestä puhumaan. Ja ihan tässä me vielä hotellissa ennen tänne tuloa mietittiin sitä, että mikä ihan oikeasti oli se ensimmäinen hetki, milloin me tätä asiaa ProPilkissä mietittiin. Ja se todennäköisesti on niin, että Janne on ollut käymässä opiskelupaikkakunnalta kotona ja on vanhalla koneella tehnyt Deluxe-paint-animaattorilla lyhyen animaation, missä ukko nostaa kalaa ja laskee aina pilki uudestaan avantoon. Ja se on sieltä takaraivosta naksahtanut vaan ajatus, kun on tätä pilkkipelejä tehty ja kalastuspelejä ennenkin, että tuosta voisi tehdä peli. Ja etenkin kun sä animoit tätä nopeutta, niin rupesi naurattaa, että tämä on kuin sinttiukko kalassa, kun tulee ahventa niin ihan hulluna solkena. Ja ei siinä mitään. Kalasta Kajaanissa jäi odottamaan, että se tuntui niin massiiviselta projektilta, kaikkien niiden vuoropuheluiden ja kaikkien näiden kaoottisten elementtien kasaaminen sieltä. Tehdään tämmöinen pikkupeli, että yksi järvi, jossa kisataan sinttiukkoa vastaan. Joo, siinä näkyy hyvin samannäköistä materiaalia näkyy tulla muissakin pelimuseon vitriineissä, kun käy tuossa kävelemässä ja katsomassa. Eli kyllä se vaan ruutu vihkoon paperille piirustellen hahmottuu pikkuhiljaa nämä asiat. Tosiaan tämä hauska aspekti tuo, että pieni välihomma, että tehdään tuommoinen pikkuinen pilkkipeli ja tässä ollaan nyt edelleen. Ja ollaan täällä. Niin, ollaan täällä. Niin. Mutta tosiaan hirveät määrät luonnostelua, kokeilua, pähkäilyä, ihmettelyä. Ja tämä oli niin kuin silloin pilkki ykkösen aika, joka on tietenkin vielä huomattavasti simppelimpi kokonaisuus, mitä tämä niin, siinä ihan ensimmäisen version piti jo saada se, että niin tietty strategia, että jos sulla on vastassa kovempi pilkkiä kuin sinä itse olet, niin sun pitää osata tehdä riskiratkaisuja, että sä voit voittaa. Ja silloin jouduttiin mallintaa kalat eri puolin järveä eri tavalla ja erilaiset käytökset kaloille pilkkeihin. Ja se ei, siis no tämä oli semmoinen pieni välipalaprojekti, Janne istui, niin kuin kertoi tarinan niin järvieditorin rakentamisesta. Sekä tuon pilkki ykkösen että tämän pilkki kakkosen kanssa on sama homma, että ensiksi kun rupeaa tekemään jotakin, niin pitää tehdä joku, millä tehdään järvet,
pitää olla järvieditori, pitää olla joku, millä tehdään grafiikat. Eli tässä USA on 3D, niin on 3D-editorit, millä värkätään ne. Mutta tämä Pilkki ykkösen osalta mä muistelin tuossa, että siinä mä kirjoitin sen järvieditorin. Mikko kommentoikin, että olisi kyllä semmoinen viritelmä, mutta mä kirjoitin sen yhdessä illassa tai yhdessä yössä. Mä muistan, mä tulin luennolta kotiin kahden aikoihin. Mä olin miettinyt siellä luennolla, että minkälaisen mä siitä teen ja miten mä teen siihen ja miten ne parvet määritellään. Sitten mä rupesin kirjoittamaan ja aamukuuelta mä löin pistettä tässä. Kirjoitin koko yö ja Mikko sitten sanoikin, että no sen se on näköinenkin. Mutta se oli semmoinen, niin kuin, siihen aikaan nuorena vielä jakso tuommoisia mahti-sessioita ristaa yhtäjaksoisesti tuota yötä myöten. Mutta kuitenkin, että pitää muistaa tuohonkin peliin, niin hirvittävä, varmaan iso osa kaikesta tulee näihin ylimääräisiin, jotka ei suoraan liity peliin, mutta ne liittyy tähän niin kuin siihen itse mallittamiseen, työkaluihin, mitä Mikko käyttää siinä. Kyllä, ja tosiaan mä lähdin siinä vaiheessa Kuopioon opiskelemaan soveltavaa eläintiedettä, ja Janne oli Oulussa tietotekniikkaa lukemassa. Ja se, että 64 aikakauden jälkeen mulla ei koskaan ollut itsellä PC-tä. Että käytännössä kun grafiikkaa tehtiin, mä istuin aina olkkosilla päivät piirtämisen jälkeen yöt Janne siirteli niitä grafiikkoja jonkin koodin osaksi. Mutta käännekohta tuli viime vuonna 1997, jolloin opiskellut käänteen. Mä en enää halunnut homehtua mikroluokkaimasti oman PC. Ja tosiaan mä koitin etsiä kuvaa, että se näkyy se käytön. Että mä tekisin sillä jotain, mutta ei ole, kun yhdessä kuvassa näkyy pikkusen siellä reunassa, että siellä se on käytössä. Tää on vappuna ja sen näkee fiiliksi, että me ollaan vähän opiskelupileisiin lähdössä tuota, mutta siellä taustalla näkyy tämä kone, joka on tänäkin päivänä täällä museon vitriinissä. Ja tällä on minun osalta ProPilkki ykösen ja kakosen alut tehty. Ja tässä on näkymä siitä järvieditorista ykkösestä, on tuossa ylänurkassa, joka on siinä on vähän lisäilty. Se on tämmöinen speksaus, eli mihinkä kohtaan tulee mitäkin kaloja ja sitten sen jälkeen niitä ruvetaan sitten asettelemaan sinne. Ja tässä on niitä Deluxe Paint animaattoruutuja, että miten ne kalat nousee ja miten ne on animoitu. Nämä on Jannen tekemiä, koska se mulla ei muistaakseni alkuun animaattori jostain syystä toiminut siinä koneessa. Kun se rupesi toimimaan, niin mä pystyn sillä tekemään sitten jotain, mutta vähemmäksi se jäi. Enemmänkin vaan opettelin sen käytön ja sen jälkeen me siirryttiinkin sitten tekemään kakkosta. ProPilkki 1, kuten ensimmäinen slaidi oli, se lopulta vuonna 1999 keskellä yötä tuli valmiiksi. Ja se julkaistiin Oulun yliopiston serverillä. Siitä ei ollut mitään isompaa tiedotusta eikä mitään. Se oli ihan niin kuin kaveripiiri. Mutta jotenkin se on vaan sanaa kiertänyt aina jollekin. Ja mä en muista, oliko mitään latausstatistiikkaakaan koskaan. Et se on ihan niin kuin täysin puskissa tullut se, että se suosio on lähtenyt kasvuun. Ja sen jälkeen, kun se tosiaan oli siellä Mikrobitissä kuukauden kotimaisena, niin sitten sen jälkeen sitä ei niin kuin enää estänyt mikään. Se tuli joka paikassa vastaan. Kaikki puhuu siitä, kaikki ihmiset tuntee. Jos siinä, siis no nyt on oikeastaan hauska se, että paikallisjulkiksi oltiin sen videoprojektin aikaan, koska silloin kun käveli kauppakadulla Kajaanissa, niin tuntemattomat ihmiset nosti kättä, ne oli nähnyt sen video. Mutta tämä tarkoitti sitä, että ProPilkki 1, että kun nimet oli tuttu, ne tuli aina ihmiset ihan oudossa paikassa vetää hihasta, että onko se, joka on sen pelin tehnyt. Jotenkin minä nyt tästä erikoista nimestä kärsin, niin heti kun nimi tulee vastaan, niin yhdistyy, että tämä on se happo sieltä Pilkistä. Ja heti alussa meillä oli tämmöiset nettienkat myös mukana, mutta tämä oli semmoinen yksittäinen jantteri, joka teki Fisunettiin käsin näitä ennätyspäivityksiä. Sille tehtiin sen omaa tarkistussofta, että ne ei huijaustuloksia, mutta toisaalta sitäkin pystyi huijaamaan, jos sinne syötti 10 kertaa isomman kalan, niin se tulos meni sitten tarkistusohjelmassa läpi. Mutta sitä ei kukaan varmaan koskaan keksinyt. Mutta nyt se on julkista tietoa, antaa mennä vaan. Ja ProPilkille tuli omat kotisivut. Ja tästä puhuttiin jo tästä Revontulipilkistä. Tämä tuli siihen samaan rysäykseen. Eli kun me päästiin suosia, niin nämä otti silloin sitä yhteyttä, että voitaisiko tehdä tämä mainosversio. Se oli mainosversio, millä palkitsi sitten pääsylipuilla sinne kyseiseen pilkkikilpailuun. Oliko ne viikoittain suurimman kalan saavuttaessa pääsylipuut sinne pilkkikilpailuun? Muutama hullu markka sieltä naksahti tekijälle tuntipalkkiota. Se oli, hauska siinä mielessä, että ne speksas tuon järven, eli se oli siinä heidän hotellin lähijärvellä, niin sieltä tuli paikallisten kalastajien piirtämä semmoinen hotspotti-kartta, missä kerrottiin, että missä täällä on kaloja. Meillä oli hyvä sisäpiiritietämys sitten osallistua kyseiseen kilpailuun, kun meillä oli jonkunlainen tietämys, missä siellä kaloja on. Niin, mutta se tuli samalla viehellä samasta paikasta. Niin, että se on totta. Täysin realismista ei ole tingitty silloinkaan.
Mutta Pro Public 1 tuli aika nopeasti tien päähän, koska me koitettiin väkisin laajentaa sitä, mutta kun se oli tehty turbopaskalilla ja se muuttui niin raskaksi ja kömpelöksi laajentaa, että se olisi käytännössä pitänyt rakentaa uudestaan, niin jo pelkkien viehetten lisääminen muuttui niin hankalaksi. Silloin ruvettiin miettimään, että jos me kuitenkin tehtäisiin siihen semmoinen kartta, joka pystyy scrollailemaan siellä, että pystyt liikkumaan yhden ruudun ulkopuolelle, siinä ukko voisi olla muu kuin pallo, että se olisi animoitu. Ja sitten se vähän niin kuin nälkäkasvo syödä, sitten yhtäkkiä sinne rupesi tulemaan kolmiulotteisia ukkoja ja kolmiulotteisia puita, että se ukko ei juokse puitten päältä. Ja siinä oli yksi pitkä mietintä, että pitäisikö kalat tehdä kolmiulotteisena vai eikä nyt pitäisi tehdä kolmiulotteisena. Sitten vaikka siinä oma haasteensa siihen aikaan olikin, niin päätyi siihen, että no kyllä ne pitää yrittää kolmiulotteisena saada tehtyä. Niin kaikki. Kaikki. Ja kun ei ollut mitään valmiita enginä, se alkoi sillä tehdä enginä joka ainoalle asialle itse omiin käsiin. Nykyään on se tilanne, että jos joku rupeaa tekemään jotakin, se voi ottaa valmiin pelimoottori ja ruveta siihen rakentamaan päälle. Silloin ei ollut mitään. Piti tyhjästä ruveta rakentamaan kaikki. Ja tämähän nykyinen grafiikkaenginen on esimerkiksi Blenderin kanssa yhteen sopiva tälläkin hetkellä. Joo, no siihen pystyy nyt tuomaan objekteja Blenderistä myös. Et silleen on ihan niin kuin ajantasainen. Ja omassa työssä mallinnan kolmiulotteisia maisemia ja saa ilmansaasteet ja leviämismalleja. Ne ei paljon poikkea loppujen lopuksi sitä järvieditorin mallintamisesta. Että samanlaisia asioita siellä pitää ottaa huomioon. Mutta tämä oli se, mikä herätti ihmisissä pahennusta. Tämmöinen kotisivulle laitettu ilmoitus. Ja mä nyt luen, jos se ei erotu ihan kaikille, että no entäs tulevaisuus? Entisen loppuun uuden alku, kokonaisen jatko-osan suunnitteluvaihe on takana ja kaikki mitä siihen tulee ja mitä on jätettävä ulkopuolelle on jo lyöty lukkoon. Tuohan oli paha luokan vale, se on muuttunut valtavasti. Toteutus puuttuu. Jatko-osalta odotamme itse todella paljon. Nyt on vain kysymys siitä, miten aikaa toteuttamiselle löytyy. Työtä on valtavasti. Ja mä luulen, että ikinä hikisimmässä painajaisissakaan ei ole saatu kuvitella, miten paljon sitä työtä on ja miten paljon sitä on vieläkin jäljellä, että me saadaan ne kaikki ideat mukaan, mitä meillä on alusta asti ollut. Ja tämän idean yksi semmoinen keskeinen hetki oli se, että kun mä olin siellä soluasunnossa Kuopiossa ja silloin toinen kämppis pelasi siellä sitä Pro Pilkki 1 ja kehuista ihan älyttömästi ja toinen vähän niin kuin nauraskeli, että kaikkea teidän viittitä siellä pelata, että tehkää 3D-tuki, tehkää nettipeli, niin mä alan sittenkin pelaa sitä. Ja mä siinä olin vaan silleen, että no hitsi, haaste otettu vastaan. Mä väitän, että tämä kämppis on vielä tähän päivään mennessä tätä haastetta, tai siis lupausta on täyttänyt. Mä oon aina kysellyt välillä, mutta mä en sanonut vastausta. Probilki 1 pidettiin tietynlaisena mallintamisen painajaisena. Kun Janne sanoi, että siinä tuli valtavasti semmoisia kaikkia maailman käppyröitä ja huomioitettavia asioita, mutta siinä vaiheessa, kun ruvettiin tekemään kakosta, niin tuo lista, mitä siellä otetaan huomioon, se kasvoi ihan tautiseksi. Ja siellä on kaikki mahdollinen, mutta se, että jos nuo kaikki mallinnettaisiin kaauksena, niin se tarkoittaa sitä, että siellä niinku tavallaan positiiviset asiat ja negatiiviset asiat menisi tietyllä tällä vaihteluväleillä, niin lopputulos se, että aina syö samalla tavalla se kala. Ja siellä piti ruveta löytämään tiettyjä jaksoja. On hetkellisiä vaikutuksia, lyhytkestoisia vaikutuksia, pitempikestoisia vaikutuksia, keskipitkiä vaikutuksia ja lopulta koko pelin kaaren kestäviä vaikutuksia. Ja se, että ne ei ole niin simppeliä, niin se on jokaisella järvellä erikseen ja jokaisella kalalajilla erikseen. Ja semmoinen niin kuin maalikkopelaaja, joka tulee peliin ensimmäisen kertaa mukaan, niin se todennäköisesti ei huomaa mitään eroa. Mutta ne, jotka täällä yleisössä on tämmöinen SM-joukkue täällä mukana, nämä tietää kyllä, että siellä on ihan oikeasti eroja ja ne pelaamalla peliä 10 vuotta, ne alkaa sitä pikkuhiljaa löytyä. Ja tässä realismi on se, että täällä pelaajat tunnistaa pelistä, että joitain ilmiöitä, joista kiistellään, että onko ne niin oikeassa elämässä, vai onko niillä vaikutusta, vai onko näissä pelissä vaikutusta. Ja mä oon vähän hiljainen kertomaan siitä, miten mä se toteutettu. Meillä on pieni semmoinen oma tatsi siihen hommaan, mutta se toimii. Ja sillä on saatu se tietty realismi. Sitä kokeiltiin todella kauan, ennen kuin se saatiin julkaista. Ja sitten tähän Pro Pilkki 2. Haluatko sä? Joo. Eli nyt on päästy siihen, että nyt on kutakuinkin kaikki Windows-pohjaiset käyttöjärjestelmät tuettuna. Android-puolella pystytään pelaamaan mobiilipeliä. Windows Phonekin on vielä tuettuna, vaikka sen elinkaari alkaa olla kyllä jo loppupuolella. Linuxilla pyörittävät ihmiset pelihosteja. Nyt uusimpaan versioon on saatu uusi 3D-kuvakulma jääperspektiivistä, joka tuo taas vähän lisää uudenlaista tuntumaa tilanteeseen. Ollaan aika kaukana jo siitä, mistä alkuperin lähdettiin liikkeelle. Ei olisi uskonut, että kaikkiin näihin ylipäätään edes on rahkeita. On, ja sitten just tämä, että miten paljon siihen on tuotu mukaan, ja sitten tavallaan
Ja nyt kun katsoo mitä tahansa näitä kalastuspelejä, että Pleikaupassa on valtavasti erilaisia kalastuspelejä, niin nämä sumeilematta ne on kopioinut tämän meidän graafiseen yleisasuun siihen, niin käytännössä kaikista peleistä löytyy sama. Siis on ihan yksittäispoikkeuksia, missä on vähän erilaista, mutta sitten kun siellä ominaisuuslistaa käydään läpi, niin ne on samoja asioita, mitä me ollaan iän päivät täällä kuljetettu mukana. Toisaalta ne on universaaleja asioita, mutta toisaalta joku kisatyypit, niin ne on, niiden historia on semmoisessa tapahtumassa kuin lehmilampi piillekin. Silloin meidän kaverten kanssa kalastettiin kilpaa pasuureita. Ja siellä yksi kisan tämmöinen hassu sarja oli, että tai se vaatimus oli, että joka vuosi pitää keksiä uusi kisasarja. Siellä oli lopulta ja alkoi olla sitä tasoa, että heitä kaveri, osumia kiiskellä kaveriin. Eli siellä käytiin kiiskisotaa jo lopulta siellä jäällä. Yhden heiton sai yhdellä saatulla kiiskellä. Siellä oli kiiskeltä äärimmäisen harvinaisia, eli sen pystyi voittamaan yhdellä kiiskellä ja yhdellä osumalla. Mutta joka tapauksessa siellä oli näitä sarjoja. Kaikkia kalalajeilla, kaikilla oli paino, kappalemäärä, totaalisaaliita ja eniten karkuutuksia, mitähän kaikkea siellä on voinut olla. Mutta se, että me tuotiin pilkkiin mukaan näitä kaikkia outoja kisasarjoja myös, ja no ei niin ehkä niinkään sano outoja, mutta se laajuus. Oikeastaan käytännössä pilkkikisat menee melkein järjestää, että se on aina se perinteinen Vaino Ahven tyylinen kilpailu tai sitten kokonaissaalis tai joku lohipilkki. Mutta se, että missä on vain särkikalat tyyppisiä kisoja, en tiedä. Voi olla, että nykyään on, mutta ennen ei ainakaan ollut. Ensin meillä oli muutama järvi, nyt niitä on 41, ja sitten on kaksi vielä piilojärveä, jotka on yksin pelikampanjasta. Ja tosiaan, me ei olla lähelläkään sitä, mitä me ollaan. Niin kun... Koska joka muistaa pilkin vanhan, niin siinä alkuvalikossa oli valtavasti erilaisia harmaita otsikoita, mistä ja aina kyseltiin, koska ne valmistuivat. Me kyllästyttiin vastaamaan siihen. Me otettiin ne pois, että me lisätään nyt sitä mukaan, kun niitä tulee. Nyt siellä on ihan tarpeeksi sisältöä. Mutta edelleen siellä on mukana tukijoukkuekisoille. Eli nyt on käytännössä ulkopuolinen softa. Siellä on tämmöinen PP-buddy, mitä käyttää joukkuepeleissä. Mutta se on siis tuki, pitäisi tehdä tämän pelin mukaan. Pitäisi olla myös tämmöinen managerointimoodi, se on aika hauska. Se on hyvä idea ja todennäköisesti toimii, mutta se pitäisi joku päivä kerätä tekemään. Arcade oli tarkoitettu silloin, että sitä peliä ei tule hirveän suosituksi, me vetää homman läskiksi ja sitä tulee semmoinen hupipeli sitä eteenpäin. Ja se oli semmoinen viimeinen tavallaan nosto, mutta se on niin todellakin kaukana tulevassa. Mä luulen, että me ollaan enemmän eläkkeelle, kun me saadaan tuo valmiiksi. Sitten täällä on tämä uramoodi, se on ihan oikeasti ehkä jäämässä ulos, mutta tämä kisakalenterin meininki saattaa pysyä, mikä tämä on grafiikka. Täällä on tämmöinen terokonttina tekemä kaunis kuvaa tähän kisakalenteriin. Mut sitten meillä on myös tämmöinen hahmon kehitys, mikä on ollut alusta asti. Ja siellä oli tämmöinen, se on ollut speksattuna mulla todella kauan. Tämmöinen niin paksu nippupaperia, että miten ne hahmot kehittyy. Ja se perustui alun perin vähän tosi Diablo-henkiseen. Mä olin kova Diablo-pelien fani siihen aikaan. Ja siitä tämmöisen idean sain, että miten ne vois kehittyä. Mutta nyt ei ole montaa päivää taaksepäin, kun mä yhtäkkiä syttyy haihkuolompi pään päällä, että nyt unohdetaan se kokonaan. Ja mulla on nyt parempi idea. Nyt mä tiedän, me tehdään taas jotain semmoista, mitä kukaan muu ei koskaan tehnyt. Ja mulla on valtava hieno idea, millä me tehdään hahmokehitys pilkkipeliin, jos se vaan lähtee toimimaan. Se pitää testata ensin laajasti ja katsotaan, mitä sitä tulee. Ja nyt tosiaan aletaan olla loppusuoralla, meillä on aikataulussa. Mielelläni mainitsen, että tämä pilkki ei ole pelkästään me, että me ollaan tässä kehuttu yhteen kohta tunti, ja nyt on vuoro kehua kaikkia teitä muita. Eli toivottavasti, että yleisö löytyy sitä kamerankin takaa ja tätä läsnäolijoita, että mä haluan kiittää todellakin kaikkea. Pelin kehitys on ollut pitkä projekti, ja tässä on ollut mukana valtavan määrä beta-testejä, niitä on ollut kansainvälisesti, niitä on ollut kansallisesti. Mutta nämä on ollut paljon tapahtumia, että järjestäjät on järjestää vapaaehtoisia henkilöitä, jotka lyön omaa rahaa kiinni, että ne saa pilkin pelaajat paikalle. Siellä on vapaaehtoisia kisaisääntöjä, turnausten järjestäjä, nettisivujen ylläpitäjä, ideoiden kehittelijöitä, niitä tulee jatkuvasti meille ideoita. Mä voin monesti vaan sanoa, että meillä on kyllä suunnitelmissa tästä jo toisenlainen. Ja yksi asia on, mikä ei tule pelin koskaan, on kauppa. Sitä ei tule vaikka kuinka tarjotaan. Se ei ole meidän idea ollut koskaan. Mä oon haluttu, että pelaajat on taitavia, hän ei osta kaupasta sitä taitoa. Sitten todellakin. Ketkä tässä kärsii eniten on takuulla puolisot, lapset. Me lyödään aikaa niin paljon tähän pelin kehittämiseen, että me laiminlyödään silloin läheisiä. Mutta niiden kärsivällisyys ja tuki on tärkeää. Ilman sitä ei tätä peliä tehtäisi. Pakosta kiitoksia vanhemmille, appivanhemmille, sukulaisille, kavereille, työkavereille. Työkaverit kuulee varmaan minulta joka päivä jotain jankutusta tästä pelistä. Aina mulla on joku peliasia. Ja mikä hienoa, että nämä ihmiset ovat jopa kiinnostuneita välillä tästä, mistä mä puhun. Ja totta kai pelikaveri. Täällä on nämä Procyon kakkostiimiä. Hyvä homma. Kiitoksia tänne tulosta. Ja todellakin kaikki pelaajat ja peliyhteisö on tässä se keskeinen. Että jos ei pelaajia olisi, niin emme tätä olisi jaksettu tehdä tätä peliä. Että
vuodesta toiseen niin alkaa aina syksyllä se valtava häselys ja kohvaaminen siellä, että nyt tehdään uudet SM-kisat ja liigat ja alkaa se kuhina, niin silloin tulee itselläkin se fiilis, että pakko tätä on jatkaa, ei tätä osaa olla ilmankaan. Ja meillä oli yhdessä vaiheessa ihan hetken aikaa semmoinen fiilis, että jos tämä oli nyt tässä, niin saatiin tavallaan kaikki semmoinen peruspaketti kasaan, mutta tehdään nyt on mobiili, kokeillaan, katsotaan mitä tapahtuu, ja se toi semmoisen uuden tavallaan alun itsellekin. Meidän osalta iso kiitos, mutta myös sitten toki näille vapaaehtoisille pelintekijöille. Tässä on näin, me ei ketään koskaan joutu pyytämään mukana, kaikki on tarjonnut itse apuaan meille. Meillä on valtava hienoja valikkografiikkoja perokonttilaita. Meillä on Timo Koronen laatinut nämä kalatekstuurit, tosin muutama on minunkin, mutta suurissa Timon tekemiä. Anssi Autto haalarigrafiikkojen tekstuurien teossa, ne oli niin kuin todellakin vanhoja ankeita, niin se jeesi vähän teki ne ajantasalle. Jussi Mäntylä on ollut meidän tämmöinen saittiadmini pitkän aikaa ja siellä se keskustelu vieläkin käy kuumana. Äänitiimi on täällä Tampereella paikallista osaamista Jari Aholan johdossa. Ja tosiaan puhutaan oikeasti ammattitason huippuporukasta tässä yhteydessä. Ja samoin kuin musiikissa, niin jokainen, joka vähänkään heavy musiikista tietää, niin tietää, kuka on Velski Kananen ja missä hän soittaa. Että sitä on turhaa, että se lähtee esittelemään. Nämä kaikki on ihan ilman mitään pyyntöjä tullut meidän tykö, että voitaisiko auttaa pelinteossa, että olisi halua tehdä tälle hyvälle pelille jotain. Ja ei ole kaduttanut hetkeäkään nämä valinnat, että tervetuloa mukaan vaan. Siinä oli meidän tarina, kiitoksia. Ja seuraavaksi varmaan jotain kysymyksiä. Voi kiitos tästä, tämä oli paskara vahvaa herkkoa. Suhteellisen vapaasti mennään tässä muutamalla kysymyksellä ja sitten myös yleisökysymyksiä, jos siellä mitään on, mutta me kun tässä etukäteen heiteltiin ilmaa, että mitäs tässä nyt on puhuttavaa loppua kohden, niin nimenomaan nämä enginet ja työkalut on pelikehittäjän ja pelaajankin kannalta aika kova, tärkeä asia, koska silloin 90-luvun paikalla ei ollut ilmaisia pelienginöitä ja työkalutkin oli vähän mitä sattuu ja ProPilkki 1:stäkin tehtiin Windowsin Paintillä. Et siinä on ollut Deluxe Paintillä anteeksi. Ja no sehän oli jo ihan ammattilaisen työkalu se Deluxe Paintti sitten. Joo. Sillä kelpasi piirrellä rantaviivoja ja kaikkea muutakin. Ja yksi pieni aasinsilta tai yksi herkullinen detalji, mitä tästä omistama teidän kanssa jutelleista materiaaleista katselin, niin siellä on, kun peliä alkuvaiheessa oltiin tekemässä ja mietittiin, että miten tehdä, niin tämä, tässä nyt olikaan, joo, Theme Parkin ja Lemmingsin käyttäminen inspiraatiolähteenä, niin se on aika herkullista, että on päädytty sitten tähän. Mutta ne enginet ja työkalut, kertokaa nyt vähän, että miten, millä tavalla te nyt päädyitte sitten tekemään omaa engineä ja omia työkaluja? Mistä ne pursusivat? Joo. No jollakinhan pitää mallintaa, jos miettii niin kuin, järveä. Ei ole mitään valmista, millä teet järven kalat. Millä mallinnat, miten kalat käyttäytyy järvessä. Se tarkoittaa, että pitää tehdä ensinnäkin keksiä, että miten ne pitää mallintaa. Pilkki ykkösessä otettiin semmoinen lähtökohta, että järveen määrätään parvet ja määrätään niille reitit, mitä pitkin ne voi kulkea. Ja sen jälkeen vaihtoehtoiset reitit, miten ne pystyy liikkumaan. Ja näin toimi koko pilkki ykkönen. Eli siinä oli määrätty kalaparvet ja niille, mitä reittejä ne pystyy kulkemaan siellä. Mutta tämä osoittautui jo silloin pilkki ykkösen aikaan uskomattoman työläksi. Eli kun järviä teki, niin se, että määrät niille, että miten ne kulkee ja mistä ne menee, niin tästä haluttiin päästä eroon sitten mennessä pilkki kakkosta. Tämä pitäisi olla niin kuin periaatteessa yksinkertaisimmillaan niin, että heitetään, että siellä on tuommoinen määrä kalaa, menkää ja elääkää siellä järvessä, että pääsisi niin kuin tämmöiseen lähtökohtaan. No eihän se tietenkään näin ruusunen tilanne ollut, mutta ei se hirveän kaukanakaan siinä ole. Eikä siellä on ne parametrit kaikki pellin alle, jotka vaikuttaa siihen, että periaatteessa ei järvi ole aivan kuralla, vaikka sinne vaan heittää tietyn määrän kalaa. Kyllä ne osaa hakeutua siellä aika lailla hyvin, mutta jotta järviin saadaan sitten semmoinen tietynlainen niin kuin visio, Mikko hoitaa tämän, eli se on yrittänyt rakentaa järviin tietynlaisen niin kuin näkökohdan, minkälaisen järven haluaa, miten haluaa, että se toimii. Tai sitten myöskin, että yrittää tehdä sitä vastaamaan sitä, mitä se on oikeassa elämässä. Niin pitää tehdä keinotekoisia rajoituksia, miten esimerkiksi jotkut kalat ovat siellä, että ne eivät pääse
periaatteessa koko järven alueelle, vaan ne ovat tietyllä alueella. Eli tämän tyyppinen lähtökohta oli siinä. Näistä työkaluista muuten että on järvieditoria, on objektieditoria, enginä, eli tämä on juuri sitä, että varmaan Pilkki kakkosenkin osalta niin varmaan puolitoista vuotta meni siihen, että ensimmäisen kerran siinä niin kuin näkyi, että pystyy kävelemään jäällä, pystyy tekemään järven, missä pystyy olemaan. Ennen kuin, niin kuin pelistä oli rakennettu edes yhtään mitään. Että se on valtava määrä semmoista niin kuin tietyllä tavalla pohjatyötä, mikä on siellä pohjalla, niin kuin päästään edes siihen pisteeseen, että pystyy ruveta rakentamaan itse peliä siihen päälle. On, ja tämä lemmiksi ja nämä perustuu siihen, että silloin oli tarkoitus muuttaa se pallo animoiduksi ukoksi. Ja siinä esimerkkuvana oli tämmöiset tosiaan pelit, missä ne ukot oli semmoisia pieniä pikselikasoja, jotka teki jotain hassua ruudulla. Se oli niin kuin Pilkissäkin ensimmäinen ajatus. Mutta se, että niin, kun ruvettiin miettimään sitä, että se ukon kaikki liikkeet pitää tehdä eri kulmista, ja jos se on eri värinen haalari, niin se pitää olla aina samaa uudestaan ja vähän eri tavalla. Ja mitä tahansa muuta, että siellä teet kaiken uudestaan. Se oli niin iso työmäärä, että se rupesi tuntua, että ei tätä jaksa. Tämä on pakko olla helpompi keino. Ja siinäkin oli ensimmäinen välivaihe, oli ajatus, että ukko on kolmilotteinen, mutta se juoksee siellä niin kuin 2D-maastossa, mutta sittenhän se pikkuhiljaa. Tämähän menee ihan täysin taas tietokoneiden niin kuin kehityksen kanssa, että sitä mukaan kun tuo Pilkki 2 on edennyt, niin koneista on tullut koko ajan tehokkaampia ja tehokkaampia. Nyt ollaan siinä, että se pyörii kännykössä. Eli kun koko ajan menty siinä niin kuin tietyllä tavalla aallonharjalla, mutta siellä on pidetty kuitenkin se, se on optimoitu mahdollisimman tiukaksi, niin nyt sitä pystytään pelaamaan kännyköilläkin sitten. Ja kun tässä oli mulla slaidissa maininta, että mä ostin tietokoneen, joka on yksi legendaarisimmista konekaupoista. Siitä olisi pitkä tarina kerrottavana siitäkin. Mutta se, että mulla oli ensimmäisiä 3D-kortteja, mitä tuli myyntiin, ja vasta vuosien jälkeen niin tajuttiin, että perhana siellä ei ole koko korttia sisällä. Se on myyty ja se on laskutettu, mutta sitä ei ollut siellä mukana. Ja me ihmeteltiin, että se ei toimi missään pelissä ne efektit. Ja Jannella oli Voodoo 1 ja kaikki toimi hyvin. Ja mulla piti olla siellä, kun mikähän Miro se olikaan. Mä en muista enää mikään. Ei siellä mitään kortteja. Sillä kato, hämmäsi, kun oli TV-kortti ja nämä päällikkö, mutta se 3D-kiyytin puuttui. Sitä ei siellä ollut. Kyllä. Et semmoista. Ja se oli ihan normaalia sille firmalle se toiminta. Että tämä firma muutenkin harjoittaa sitä, että mikrologista varastavat komponentteja ja myyvät ne firmassa koneena. Niin. Joo. Just. Mites tämä järvieditori? No ykkösessähän se varmaan syntyi aika vauhdikkaasti, mutta kun kakkosessa ruvettiin tekemään järvieditori, niin miten hyvin siinä oli suunniteltu, että mitä ominaisuuksia täytyy editorissa olla, mitä sillä täytyy pystyä tekemään? Se oli varmaan yksi niin kuin jo heti alun alkaen niin kuin kaikista tarkiten mietitty ja speksattu asia, koska siinähän on se koko tuon pelin sydän. Siellä pitää pystyä määrittämään kaikki ne parametrit kaikille kaloille, kaikille parville, vuodenajat, kaikki. Eli siellä on valtava määrä parametreja, mitä pystyy säätämään. Ne on ollut siellä ihan alusta asti. Eli ne ei ole oikeastaan loppujen lopuksi muuttunut juurikaan. Et ne on ollut niinku ihan alusta asti siellä. Lähes semmoista kuin nyt. No se on totta tosiaan, että se ainoa mikä tuli lisänä oli siinä vaiheessa, kun tuli syvyys. Syvyys oli ainoa niin, mikä tuli lisänä vielä sitten siinä jossakin. Silloin päässä korostettiin pilkkien painoja ja tämmöisiä efektejä kanssa muutettiin siellä, että otettiin niille vahvemmat kertoimet käyttöön. Näinpä. Tämä sähköpostiviesti silloin vuodelta 99, kun 1.00 julkaistu, toivottavasti ei bugeja, se on hienoa historiaa ProPilkin historiassa. Mutta minkälaisia hienoja bugeja sieltä muuten sitten löytyi? Onko jotain jäänyt mieleen mitään keissejä? Viimeisin bugiraportti on ehkä päivän takaa. Se on sellainen kuva tuolla Facebookissa, missä koko avaanto puuttuu. Nämä on pilkkivapaita, siima lähtee tyhjyyteen. No se on hyvä. Mutta ehkä legendaarisi oli, se oli vielä varmaan 7-8 vuoden takaa, mutta siellähän oli sellainen pieni nyanssi, että kaksi pelaajaa pystyy saamaan saman kalan ylös. Eli pystyi käymään niin, että sama kala tarttui kahdelle yhtä aikaa ja sitten kaksi pelaajaa, jotka oli riittävän lähekkäin, niin ne sai saman kalan ylös, täsmälleen sama grammamäärä. Joo, mutta ProPilkki 1, kun tämä se oli sama bugi pysyi tapahtumaan, niin siellä se laskuri meni ympäri, jonka jälkeen sinne tuli yhtäkkiä 15 000 haukea. Joo, niin olikin tosiaan. Siinä meni laskuri ympäri ja sen jälkeen se oli hirveästi kalaa siinä Ja toinen tämmöinen mainitsemäärä bugi, mikä mua naurattaa aina, se on se, että se ukko tosiaan
ei kairaa jäähän, vaan se tosiaan kairaa sen omaan päähän, jättää sen siihen, istuu alas. Kyllä, joo. Siellä oli yksi akseli väärin. Oi, joo, näinpä. Jotain tämmöisiä. Aika. Ja kiloinen kiiski on aika mahtava kanssa. Se oli onneksi aika varassa vaiheessa, saatiin se pois sieltä, ennen kuin ennätyslistat täytyi kilon kiiskiä. Joo, kyllä. Se oli ihan minun huolimattomassa virhe. Mä painoin yhden kerran editorissa väärään nappien, se hauki muuttui kiiskeksi käytännössä. Just. Kuten täälläkin tapahtumassa nähdään, museossa nähdään, niin peli on myös ollut hyvin alusta lähtien erittäin sosiaalinen peli, joka on yhdistänyt ihmisiä tälläkin hetkellä Suomi-Ukraina mitassa, ja onko siellä muuten kovat matsit ollut nyt käynnissä? Mä en nyt ole ehdinyt katsomaan. Mä ollut tässä tosiaan, kuuntelin esitystä ja sitten käytiin lounaallakin mutka, mutta siinä... Ukrainalaisia oli siellä tuota muutama ainakin, oliko 3 vai 4 oli paikan päällä äsken pelaamassa. Joo, kyllä siellä oli, ainakin tuossa pelaajat totesivat, että jossakin vaiheessa, kun tuli väliaikatulokset, että jaha, tämä oli sitten tässä. Ilmeisesti oli jo niin paljon etumatkaa Ukrainan tiimillä, että tuota tuli jo luovutus. Se on aika tiukkaa se, että ne, nyt nähdään se, että ketkä oikeasti on kovia tässä, että ne vuodesta toiseen pitää tason korkealla. Ja mennään ajassa vähän taaksepäin siihen hetkeen, jolloin te näitte omin silmin, että mikä on ProPilkin tulevaisuus. Eli nämä ensimmäiset SM-kisat, minne menitte katsomaan meininki, että purkakaas nyt sielujen syvyyksistä oikein tätä fiilistä, että millaiset ne kisat oli? Ihan ensimmäinen taisi olla, että mä kävin siellä yksin. Mulla on muistikuva, että mä sitten sen jälkeen Janne houkuttelin, että se on pakko tulla, täällä on kivaa. Joo. Ja mä menin sinne kanssa vähän niin kuin, en oikein tiedä mitään odottaa, ja tosiaan en ollut silleen isoissa laneissa, että mitä kämppisten kanssa pystyttiin pelaamaan sisäverkkoon, siinä se oli se piilekki. Mutta sitten kun menin tilanteeseen, missä kaikki pelaa ja siellä on palkinnot pöydällä, ja siitä tuli semmoinen fiilis, että tässä on tämän pelin tietty tulevaisuus, ja näkee sen, että ja sitten kun kuulee sen, että ihmiset koittaa Hamachilla päästä ProPilkki 1 pelaa netissä, ei se voi jäädä laneihin. Tämä on pakko vetää isommaksi tämä peli. Tämä on pakko tehdä nettipeliksi. Ja sitten, silloin kun saatiin nettipeli ja nähdään, että ihmiset kyselee, että voinko pelata maailmanmestaruuskisaa ja alkaa tulla fanisivuja ulkomaille, silloin sen täytyy, että valinta oli oikea. Ja se fiilis, mikä siitä tosiaan tuli, niin se, että se tunte, heti ensi tuntemus on semmoinen, että tämä on sosiaalinen peli, ei sitä, että pilkkiminen on tylsää yksinään muutenkin. Mukavampaa olla kaverin kanssa siellä jäällä. Joo. Entäs sitten tämä kalastussimulaatio itsessä? Tämähän on alusta lähtien ollut nimenomaan kalastussimulaatio, realismiin pohjautuva peli, jossa on mennään luonnonlakien ja kalalakien mukaan ja arpa onni on minimoitu siellä, että miten tämä nyt on, miten siihen lähdettiin tekemään, miten sitä on viety eteenpäin tässä vuosien mittaan? Mä en sano, että arpa onni on minimoitu, koska hyvin monesti on nähty niitä, että ennakkosuosikki tulee kisaa ja sillä kun sattuu huono päivä ja ei vaan lähe, niin se ottaa sen pohjakuokat silloin näytön paikan edessä. Että se niin käy oikeassakin elämässä, niin käy tässä pelissäkin. Eli aina ei voi voittaa. Näinpä. Mutta periaatteessa kuitenkin se kantava voima siinä on se, että tilanne on kuitenkin sama kaikille. Eli olosuhteet ja kaikki, vaikka siinä onkin variaatioita, ne on kuitenkin yhtäläiset kaikille. Mikä on tietenkin oikeassakin luonnossa juuri sama tilanne. Jos mennään pilkkikilpailuun jollekin järvelle, niin se on kiinni siitä, minne mennään, missä pilkitään ja millä pilkitään. Eli kaikilla on yhtäläiset mahdollisuudet. Se voittaa, joka keksii sen, että mikä on tämän päivän ottiväri, mikä on tämän päivän ottipaikka. On, ja tässä pelissä tulee vielä se, että kokemus määrää strategian, eli vaan typerät pilkkiät lähtee vetämään heti ensimmäisenä kaikki survarit nolliin. Että silloin, kun tulee huono syönnin jakso, niin käytetään syöttejä, mitkä on parempia ja säästetään. Ja silloin, kun kalaa syö, niin samalla laittaa kestävämpää, ettei tarvitse koko ajan toukkaa vaan. Se on se pikku tämmöisiä asioita, millä pidetään pelissä semmoista tatsia yllä. Et silloin kun tulee hetkiä, milloin toinen kaveri ei saakaan kalaa ja saa itse sitten sulla jäljellä vielä muutama survari, niin sillä tehdään ehkä se ero sinne muntarille tultaessa. Mä voitin sut tyyliin 20 rammalla yksi kala, yksi ahven. Se oli ratkaiseva. Tämä kakkosen tekeminen, kun ykkösen kohdalla todettiin, että rahkeet loppuu ja ei pysty enää työstämään vanhaa pelimoottoria eteenpäin, niin
miten te läksitte tekemään kakkosen suunnittelun dokumenttia ja toteuttamaan sitten peliä siitä, että nyt tehdään kaikki uusiksi? Ruutupaperilla se on fakta. Ja tietenkin siinä oli, haluttiin pitää ne asiat, mitkä oli toiminut ykkösessä, se oli selvä. Ja sitten ne asiat, mitkä tuotti siinä hankaluuksia, niin niistä haluttiin päästä eroon. Eli kuitenkin aika selvä visio koko ajan oli, niin kuin alusta asti, että mihin suuntaan tämä lähtee tästä menemään. Graafista layouttia minä olen koko ajan piirtänyt ihan puuväritekniikalla, että piirtelen kuvia ja katselen, miltä se näyttää. Ja sen jälkeen on semmoisia kehityskuvia, missä niin tyylin 20 porrasta, miten rakentuu joku pilkkiikkuna ja minkälaisia eri... Siellä oli alun perin vakoilumahdollisuuksia ja lämpötilavaihteluja, koska siinä oli mahdollisuus ajatuksia, että jos ukko tippuu avaantoon, niin sille voi tulla kylmäkin jossain välissä ja tuuli kylmettää sen äijän nopeammin. Ja siellä oli vaikka mitään, mutta ne on nyt jäänyt pikkuhiljaa pois, koska me ei haluttu... Siis syy, miksi me ei haluttu sitä mukaan sitä jäihin putoamista, on ihan virallisesti siinä. Mä nyt harhaudun aiheesta. Mutta joka tapauksessa on se, että koska monesti sulan lähellä on ja virtapaikoissa kalaakin paremmin, ja silloin se vaatisi pelissä tietoista riskiä lähteä sinne sulan reunalle, ja silloin tippumisriski jäihinkin kasvaa. Me halutaan, että niinku ihmiset tämän idean ottaa oikeaan elämään, että tämä on niinku tämmöinen harmiton juttu, että kun nuoret lähtee, että no, tostahan niitä saa, kun saa pelissäkin. Ja kohta tulee joku ruumisauto siitä, että no niin, se oli kova Pro-Pelkin pelaaja on painaa nyt tuolla, niin ei haluttu semmoista. Se on ihan niinku tietoinen päätös, että se otettiin pois. Ja mä oon kuullut, että monet pelit, jotka tekee pilkkipelejä niin kuin nyt, niin ne on suunnitellut sitä jäihin putoaminen. Mä vaan sanon, että onnea matkaa, me ei tätä tulla tekemään. Sen saa kopioida meiltä. Idea, sitä on ollut ideaalistahan meillä on ollut aina netissä nähtävillä. Ja täällä katon näkyy, meillä on näitä slaideja täällä kehitysversiosta kautta historia, miten näitä on monta kymmentä slaidia vielä täällä, jos käydään läpi, miten meidän peli on rakentunut vuosien mittaan. Tämä oli muuten hyvä semmoinen tässä. Jälleen kerran harhautuu asiasta, mutta tässä oli nämä, kasattiin nämä jokaisen version kaikki ominaisuudet, mitä niihin on tehty. Tässä kun mä kasasin tätä listaa tässä niin kuin itse, niin tuli vaan semmoinen mieleen, että aika paljon on tullut elämää tähän uhrattua. Että Puoli elämää, koska jokainen ranskalainen viiva tai kohta, mikä tuossa on, niin helposti saattaa vastata niin kuin viikkojen työtä. Että se on sellainen. Ja vielä kun ajattelee, että siinä vaiheessa kun Pro-Pilkin 2 tuli, niin kyllähän sitäkin kommenttia oli netissä, että tämä on niin kuin ykkönen, mutta uusilla grafiikoilla, mutta totuus on vähän erilainen. Ja moni sanoo sillä tavalla, että ne lopettaa sen pelaamisen, koska ei ole enää 5 minuutin kisaa ja nämä järvet on liian isoja. Se oli se ensimmäinen pala, se tyrmäys, että ei tehdäkö sä pelata, kukaan tuleeko saa juoksennella. Ja nykyään kukaan ei pelaa sitä 10 minuutin kisaa, se on melkein se koko puoli tuntia. Se on aina turnauksessa vakiokisa on puoli tuntia. Se oli tämä kalastussimulaatiosta itsestään, niin kun sekin myös se laitettiin täysin uusiksi kakkoseen, niin avatkaas nyt sitä, että miten se kalastussimulaatio kakkosessa toimii, mitä kaikkea siellä on? No tuossa oli tuo lista siitä jonkunlaisena tuossa, mutta käytännössä se tarkoittaa sitä, että kalat on järvessä parvina, kalat reagoi. Tai yksilöinä. Niin, yksilöinä, yksilökalat yksilöinä ja parvikalat parvina, reagoivat toisiinsa, reagoivat jäällä oleviin ääniin, reagoivat vieheen heiluttamisiin, reagoivat kairauksiin ja sitten käytös tulee sen mukaan. Eli kaloilla on tunteet, niillä on pelkotilat, niillä on kiinnostuksen kohteet, pohjamateriaalit vaikuttaa, eli sitä kautta, ja näihin kaikki on koettu siis lukemattomien testiajojen ja sitten palautteen perusteella niin hakea semmoinen tasapaino, mikä toimii. Eli tämä on niin kuin hiuksen hienoa tasapainottelua eri asioiden välillä. Joo. Ja tämä niin kuin hyvin kuvastaa, että joskus kun nuihin on, sitä nyt on aika monta julkaisua jo aikaa, kun nuihin on koskettu, mutta silloin alkuvaiheessa, kun näihin jouduttiin tekemään pieniäkin muutoksia, niin se palaute oli aika välitön, että nyt on heti ihmiset huomaa, että nyt on koskettu johonkin, nyt ei käyttänyt tämä oikein, että se oli jopa pelottavaa, miten pieniä muutoksia, jos teit johonkin, niin miten välittömästi palaute tuli, että nyt on muutettu tätä, ja palaute oli juuri sen suuntainen, se oli juuri se, mitä on muutettu, niin se heti huomattiin, että
ne ovat tärkeitä asioita ja niiden pitää olla juuri niin kuin ne on ihmiset oppineet. Että monesti vaikka tuota, tilannetta muuttaisi niin kuin mielestään parempaan suuntaan, niin sekä ei ole sallittua, koska tuota, se muuttaa järvien käytöstä. Ihmiset on oppinut, että tietyt järvet toimii tietyllä tavalla. Niin se on tietyllä tavalla pyhää. Ei voi mennä enää muuttamaan mitään. Se on sellainen kuin se on. Sen kuuluu olla sellainen. On, ja tosiaan tässä pelissä, että Janne tehnyt tämän muuttanut numeroksi ja koodiksi sen, mitä mä oon niin kuin käytännössä itse tutkijana tälleen tuonut, että mähän lähdin lukea käytännössä kalabiologiaa, ja siellä tuli vesistö, vesien tilojen laatujen arviointeja, kalan kasvatusta sun muuta. Siellä tuli sellainen käsitys, mitä kalat on ja mikä niiden biologia ja minkä niiden käyttäytyminen on. Ja samalla kun oli kalakirjanpidossa siinä vaiheessa yli 10 vuotta tätä dataa olemassa, että pystyi tekemään jonkinlaista näkemystä siitä, minkälaisia, miten olosuhteet vaikuttaa kalan tuloon, niin siitä päästiin rakentamaan tämä peli. Ja se palautehan käytännössä tarkoittaa sitä, että jos oikeat kalastajat istuu pelaamassa tätä peliä pitkiä aikoja, niin hyväksyy sen maailman. Se tarkoittaa silloin, että se simulaatio toimii, että se ei ole satunnainen. Että voi olla peli semmoinen, jossa niin kuin fiilis on semmoinen, että se on vaan mukavaa kalastelua, mutta se on sitten ihan toinen asia. Se on jo se simulaattori, se on kalastuspeli. Ja se on, puhutaan ihan eri maailmasta. Ja me ollaan niin kuin haluttu alusta pitää tässä se oikea fiilis, koska se on, näitä on siis oikeasti kalastuspelejä, missä on fiilistä, että oikeasti kalassa, niin niitä on aika suppeasti olemassa. Että siellä on enemmän tai vähemmän helpotettua sitä elämää, siellä niin kuin vaikka näkyy virvelöidessä, kalat ui siellä pinnan alla. No okei, kuinka monessa sä oikeasti näet, että siellä menee kalaa aika harvoin. Ihan niin kuin pitää olla kristallinkirkasta vettä ja optimivalonkulma ja pilkillä. No, okei, meitäkin on pyydetty valtuisiin, laittakaa sinne tämä kaikuluota, että nähdään mitä jäällä tapahtuu. Me ollaan oltu, että ei laiteta. Että ei suomalaisessa pilkikisassa ei tällä hetkellä ole vielä sallittua käyttää kaikuluotainta, mutta jos joku päivä se sallitaan, niin katsotaan sitten uudestaan. Ei se nyt niin mahdoto sinne tehdä, että onko sinä avannut alat elämää vai ei. Ei. Mites muuten tässä aikaisemmassa slaidissa oli IRC-kanavalta, ProPilkin IRC-kanavalta hirveän pitkä kuvakaappaus Litania, ja siellä oli kauhea polemiikki ollut jostain. Siis kanavan oppi ei pitänyt otsikosta. Mitä? Se oli semmoista sen ajan valtataistelua. Se juontaa juuret aikaan, kun tässä pitäisi tietää kalastusfoorumien historia, miten ne muodostivat. Ensin oli Tyrskytaimenen joku kalafoorumi, josta pikkuhiljaa rupesi tulee kaikki Suomen kalastuslinkit, ja sinne tuli kalastuskomi alle, jonka jälkeen tuli Kalassanetti, eli tämä, missä me ollaan ProPilkin kanssa. Ja nämä kalastuskomialaiset tietyllä tapaa pelkäs kilpailija, etenkin kun me mentiin sinne leipiin ja pysyttiin siellä ja haalittiin käyttäjiä. Taisteltiin siitä, ketkä tunnustaa mitäkin väriä. Kalassanetti oli oranssi. Ja tämä oli, siis se oli sen ajan sitä, että ja riideltiin ihan oudosta asiasta, että kuka tuo botin kanavalle, kuka saa sen takia opit siellä. Ja tämä oli sitä samaa, että joku siellä mukaan päättää, että tällä kanavalla ei saa puhua tästä. Kun se ei ollut virallinen ProPilkki-kanava, se oli Kalassanet-kanava, vaikka Kalassanetin alla on ProPilkki. Mutta sitten ruvettiin tappelemaan siitä, että no, onko se irkki sama kuin se mikä netissä. No ei, sattumalta olet keksinyt Kalassanet tänne irkkinkin. Ja se on ihan älytön tappelu. Se on niin kuin, mä luin sen yhtään päivänä läpi ja mä rupesin niin kuin naurattaa. Tai kaikesta sitä on elämänsä aikana ihmiset riitaa saanut tehtyä. Se oli ihan totisinta totta silloin, mutta ajat muuttuu, luojan kiitos. Nykyään ei ketään voisi vähempää kiinnostaa kuin IRC-kanavalla valtataistelu tai mikä otsikko siellä on käytössä. Jep. Varmaan tässä nyt oli suurin piirtein ajankäytöllisesti ja muutenkin sopiva. Onko sieltä nyt yleisökysymyksiä tai aiheita? On, meillä muuten äänikreditsestä puuttuu. Siellä on Esmen kuikahuutokin kuuluu pelissä. Alright, kai. Tänään nyt sitten oli aika lailla tässä näin, että jos loppukaneettina toteaa, että aika pitkälle on siitä yhdestä disketin, oliko se DD vai HD-levyke? HD. 1,4. Niin iso. Eli yhdestä HD-levykkeestä on päästy aika pitkälle ja jatketaan vielä on, ja ilmeisesti aika kauan eteenpäin. Se, jotka toivoo, että milloin tulee ProPilkki 3, mä kyllä voin luvata, että ei tule koskaan. Me on 20 vuotta tehty kohta tätä näin ja sitten me ollaan niin eläkkeellä. Niin jos me nyt aloitetaan, me ollaan eläkkeellä, niin se on valmis. Ei tule diiliä tästä. Tehdään nyt ensiksi tämä loppuun ja
katsotaan miten käy. Kasvatatte lapset niin, että lapset sitten ottaa perinnön haltuun ja rupeatte opettamaan niille sorsakoodeja. Kaikin mokoomin. Niin. No, mulla jälkikasvu jo istuttanut mulle kaloja, mutta tosi minun käskyjen mukaan tullut pari kuhaa yhdessä järvessä sinne laitettu, että perintöä on alettu siirtämään. Että näin. Oikein hyvä. Kiitoksia teille ja kiitoksia teille. Kiitos. Jatketaan.